Eli tosiaan tänään meillä on aiheina muun muassa kulmaaminen ja sitten on pikkasen kupusuhdepohdintoja. Puhutaan myöskin noista vieraista tai ei enää niin vieraista kentistä, mutta niistä muista kentistä kuin tämä kotikenttä Utti, niille hyppäämisestä ja vähän niistä asioista, mitä pitää ottaa huomioon hyppääjänä ja just sit myöskin kommunikoinnista sen lentäjän kanssa silloin, kun lähdetään retkeilemään. Ja sitten lopuksi puhutaan vähän vastuuasioista, siitä vastuusta itsestä ja muista. Mutta mä päästän Helin ääneen. Heli tuli kertomaan meille mä en tiedä, tämä oli varmaan mun ihan oma keksimä otsikko, tämä kulmaamisen kulmakiviä, mutta kulmaamisesta joka tapauksessa, niin mä päästän Helin ääneen. Tervetuloa. Mä lopetan tuosta ton oman jakamisen, niin sä pääset. Joo, okei. Otanpas tuolta. Laitan ton jaon päälle. No niin, näkyykö mun esitys? Näkyy kyllä. No niin, hyvä. Yes. Joo, elikkä mä puhun nyt kulmahyppämisen turvallisuudesta ja mä oon ottanut semmoisen näkökulman tähän luentoon, että mä peilan tässä niin kuin tosi paljon mun kokemusta, mitä mä oon niin kuin itse kokenut tässä vuosien varrella, mitä mahdollisesti muut on myös kokenut, sitten kerta minäkin olen kokenut ja todennäköisesti muutkin tulee sitä vielä kokemaan, niin olen ottanut sen näkökulman. En halua niin kuin liikaa pelotella tällä esityksellä, mutta tässä haluan tehdä niin kuin ihmiset tietoiseksi, että mitä vaaranpaikkoja kulmassa niin kuin on. Ja mä niin kuin suurelta osin puhun niin kuin pää alaspäin kulmaamisesta, koska sitten pää ylöspäin kulmaaminen on taas niin next level juttua, mitä niin kuin harvat tekee Suomessa. Et suuri osa pystyy niin kuin siihen head down kulmaan, pää alaspäin kulmaan niin kuin, peilaamaan sitten, ja se on muutenkin dynaamista enemmän sitten, kun hypätään head up kulmaan, niin puhun enemmän sitten head down kulmassa tästä. Ja osa näistä säännöistä ja asioista pätee tosi moneen muuhunkin hyppilajiin, eikä pelkästään kulmaan. Mutta joo, mä voisin esitellä itteni, että millä natsoilla mä nyt oon puhumassa. Eli mä aloitin hyppäämään 2014. Tähän mennessä on hyppyä kertonut tuommoinen 1550 about-jaralla. Ja toimin pakkolaukasuhyppymestarina. Mulla on kotikerho ollut Oulu. Et siellä on enemmän touhunut, mutta kierrellyt muuallekin hyppäämässä. Olen ollut turvallisuuspäällikkönä siellä ja sitten koulutuspäällikkönä hetken aikaa olin myös tuossa. Ja sitten mitä saavutuksia tähän mennessä on hyppyuralla niin saanut aikaiseksi, niin olin naisten head up -muodostelmassa, mikä on niin kuin Suomen ja voimassa oleva Euroopan ennätys myöskin. Enemmän ja vähemmän on taivaalla koutsannut ihmisiä myöskin, että olen käynyt Alavudella ja muun muassa Kuopiossa ja sitten omallakin kerholla olen koutsannut ja yhdessä hyppytapahtumassa ollut organisaattorina, niin sitä on myös taivaalla tehnyt. Ja nyt on sitten tuossa tammikuun alussa aloitin tuulitunneliohjaajan Föönillä. Tein vielä enemmän elämäntavan tästä lentämisestä itselleni. Yes. Mennään heti ensimmäisenä. Mulla on muutamia videoita tässä esityksessä. Mä toivon, että ne ei pätkisi hirveästi, mutta aloitetaan tämmöisellä iloisella videolla.
Semmoinen varmaan kävi selväksi. Eli osa varmaan on nähnyt tuon videon, osalle voi olla uusi video. Tuo on tosiaan niin Oulussa tapahtunut. Mutta tuo Oulussa tapahtunut onnettomuus joitain vuosia sitten. Ja kulmaamista pidettiin tuo Kemissä semmoinen, Kemin herotehtaassa semmoinen kuin Yliriaston Janne Jäy, kun se rupesi opettaa meille kulmaamista ja se kertoi meille kulmaamisen turvallisuudesta, niin se sanoi siitä justiinsa, että tuohon onnettomuuteen asti Suomessa kulmahyppäämistä pidettiin turvallisena. Sitten kun tuo onnettomuus tapahtui, niin sitten ruvettiin ajattelemaan, että niin, että onhan tässäkin vaaran paikkoja olemassa. Ja sitten ruvettiin tiettyä varovaisuutta sitten ottaa huomioon sitten tuossa kulmahyppäämisessä. Ja itse silloin tuoreena kelpparina, niin silloin kulmahyppääminen ei ollut niin iso juttu. Me hypättiin sittistä tai ruvettiin opettelemaan sittistä ja sitten yhtäkkiä rupesi tämä kulmaaminen tulee silleen, että ruvettiin kuulemaan, että okei, ihmiset tekee tuommoista kulmaamista ja näin. Ja sitten ruvettiin sitä harjoittelemaan tosi puutteellisella tiedolla ja taidolla. Se oli silloin, nyt tuntuu nykyään, että ihmiset paljon nopeammin sen lisenssin saamisen jälkeen rupeaa opettelemaan kulmaa, mitä sitten itse silloin, kun oli tuore lisenssiläinen. Mutta joo, mennään eteenpäin. Mulla on tässä tämmöinen video, mihin mä oon kerännyt mitä omilla hypyillä on tapahtunut, läheltä piti tilanteita, vaaratilanteita, vaikka jotain hassuja kömmähyksiä. Toivon, että tämä video pyörii ihan ok. Ja voitte vähän sillä silmällä katsoa tuota videota, että kuinka monta eri asiaa sieltä pongaatte, mitkä voisi vaikuttaa siihen hypyn turvallisuuteen. Okei. Eli mitä mä just näin? Mitä sieltä videolta löytyi, niin siellä oli epäonnistuneita exittejä. Se saattaa
johtaa siihen, että me eksytään ryhmästä, jolloin meidän pitää ajaa sitä ryhmää kiinni, ei välttämättä koskaan saavuteta sitä. Sitten kaikki purkamiset sille ryhmälle ja itsellekin on sitten semmoisia, että okei, onko mä oikeassa paikassa avaamassa, voinko mä törmätä muihin ryhmiin, voinko mä törmätä siihen omaan ryhmään, niin kaikkea tuommoista liittyy siihen. Puhumattakaan siitä, että tuolla oli tuommoinen, että pohja korkkaa exitissä ja lähtee 180 astetta väärään suuntaan. No, sehän tietää jokainen, että se ei ole hyvä juttu, kun meillä on tietty suunta, mihin meidän pitäisi lentää, että se on meille turvallista ja me päästään laskeutumisalueelle, niin se ei olisi ollut mahdollista sitten tuossa, kun se pohja lähtee lentämään väärään suuntaan. Me ei oltaisi päästy laskeutumisalueelle, jos en olisi lentänyt pohjan luokse ja näyttänyt hänelle, että pitää kääntyä. Siinäkin oli kokematon pohja, ei pystynyt lentää sitä exittiä sillä tavalla, että ei olisi korkannut. Ja kun ei ollut navigoinut, muutenkaan lentänyt paljon kulmaa, niin ei edes tajunnut sitä, että teki 180 asteen käännöksiä ja lähti väärään suuntaan. Noitakin on tosi paljon, mitä tapahtuu niin kuin kokemattomissa pohjissa tai kokemattomissa kulmaryhmissä sitten, että noita korkkailuja sattuu siinä exitissä. Eihän ne siinä tilanteessa sitten, vaikka sä vähän kaveria tönäisisitkin, siinä ei välttämättä satu mitään näin, mutta sitten se saattaa eskaloitua sitten siinä hypyaikana kyllä sitten huonoksi jutuksi. Sitten justiinsa, että pohja ei lennä turvallisesti ja helposti seurattavasti. Liian pilvinen keli oli siellä yhdellä meillä hypyllä, että ennen pilveä purettiin, että ei oikein sitä pystytty navigoimaan sinne pilven päälle, ja sitten vähän varjovarassakin oli sitten, että missähän mä oon keskellä pilveä joutuu avaamaan varjo. Siinä tuli sitten uloslaskeutumisia, ja siinä oli yksi oli ainakin semmoinen, että olisi voinut oikeasti loukkaantua. Sitten oli tuommoisia navigointivirheitä, mistä tuli sitten uloslaskeutumisia. Varjoja oli lähekkäin toisen ryhmän kanssa. Ja huonoja purkuja. Et ei katsota, kun se purku alkaa, niin ei katsota sinne, mihin lähdetään purkamaan, että onko siellä ketään. Sitä vaan oletetaan, koska hypyn suunnittelussa niin siinä ei pitäisi lentää siinä vieressä ketään. Mutta sitten kun on tapahtunut hypyn aikana jotakin ja sitten kaveri on yhtäkkiä tullutkin siihen sun viereen lentämään, missä se ei pitäisi lentää, ja sitten lähdetään purkamaan eikä katsota, koska oletetaan, että ei siinä pitäisi olla kenenkään. Semmoisia. Ja sitten oli tehottomia purkuja, mistä johtuu just toi, että sitten oli avauksia lähekkäin, sitten oltiin lähekkäin kaverin kanssa auki. Sitten tuommoista justiinsa, että loivennetaan sitä kulmaa liian aikaisin, milloin on törmäysvaara ja törmäysriski sitten siinä lähellä, että ei pureta oikein. Eli, minkä takia sitten kulmahyppääminen on vaarallista? Koska se kuva liikkuu sekä vertikaalisesti että horisontaalisesti, niin se vie tosi paljon tilaa sieltä taivaalta, niin se aiheuttaa haasteita myös just sille ryhmälle, ja varsinkin silloin just se, jos sä jäät sitä ryhmästä jälkeen, niin se kuva menee sua karkuun sekä horisontaalisesti että vertikaalisesti, niin sitten se on tosi haastava ottaa kiinni. Varsinkin sitten, jos siellä tulee käännöksiä ja tämmöistä näin, niin että sä pystyt sitten seuraamaan sitä. Mutta muutenkin, että kun se vie paljon enemmän ilmatilaa sieltä, niin ne on haastavia just sitten, kun me ollaan myös vastuussa sitten siinä kulmaryhmänä niin kuin siitä samalta linjalta hyppäävien turvallisuudesta, että meillä on se oma ilmatila, missä me ollaan, että me ei saa mennä niiden muiden ilmatiloihin sinne. Ja se kulmaryhmä vastaa niin kuin muidenkin turvallisuudesta kuin vain pelkästään sitä omasta turvallisuudesta, koska se ryhmä, sen pitää navigoida sinne oikeaan paikkaan, mihin on suunniteltu, mihin on kerrottu kaikille, että niin siellä ei sitten tapahdu sitä, että ollaan lähekkäin toisten ryhmien kanssa tai törmätä toisiin ryhmiin. Se navigointi on niin kuin tosi tärkeää siinä.
ja se pitää oikeasti osata tosi hyvin, että pystyy tekemään ne hypyt turvallisesti. Sitten siinä kulmaamisessa tarvitaan tosi monipuolisia lentotaitoja, vaikka se saattaa tuntua joltakin osin niin kuin yksinkertaiselta, mutta kyllä siinä monipuolisia lentotaitoja tarvitaan sitten justiinsa, kun ruvetaan ensin opettelemaan mahalla kulmaa lentämistä ja sitten selällään, ja varsinkin siitä, kun ruvetaan meneen eteenpäin, että harjoitellaan sitten siirtymistä sieltä mahalta selälleen tai selältä mahalleen, tai tehdään justiinsa enemmän käännöksiä tai muutetaan sitä kulman jyrkkyyttä, niin siinä tarvitaan oikeasti tosi monipuolisia lentotaitoja. Sitten kulmassa on rajoitetut purkusuunnat, eli me ei saada, meillä on niin kuin osa siitä taivaasta niin kuin tavallaan käyttämättä tuossa kulmassa, kun me puretaan. Me ei saada koskaan lähteä purkamaan sinne samaan suuntaan, missä se meidän lentolinja on, että mistä me ollaan tulossa. Koska just jos siellä on se kaveri, joka on jäänyt jälkeen ja se on edelleen yrittämässä saada sitä ryhmää kiinni, niin me ei voida purkaa sinne suuntaan, koska sitten tulee risteäviä lentoratoja ja just tosi niin kuin, nopeavauhtisia törmäyksiä. Niin kun ne purkusuunnat on rajoitettu, niin sit siinä on, jos me puretaan huonosti, niin me ollaan lähekkään sitten niiden kavereiden kanssa. Niin sit pitää oikeasti olla tosi hyvät taidot myös purkaa, että me päästään mahdollisimman kauaksi niistä kavereista, kun se purku tulee. Ja toi tasojen hahmottaminen kulmaamisessa on tosi vaikeaa, tai vaikeampaa kuin normaalissa vertikaalihypyissä, niin kuin mahallaan, sittiksessä, hetukassa lentämisessä, niin se on vähän vaikeampi hahmottaa ne tasot. Ja usein sitä kuvaa lähestytään niin kuin vaarallisista paikoista. Sitten samalla kun sitä kuvaa lähestytään vaarallista paikoista, niin sitten saattaa ne lähestymiset olla aggressiivisia. Nämä saattaa olla muissakin hyppyissä, mutta monesti näissä ne saattaa olla hyvin aggressiivisia ne lähestymiset. Justiinsa näitä risteäviä lentosuuntia, että jos on jäänyt ryhmästä jälkeen ja siellä tulee vaikka käännöksiä, niin saattaa olla just silleen, että sä oot lähestymässä sitä kuvaa ja sitten yhtäkkiä se kuva kääntyykin sovitun käännöksen ja sä et olekaan varautunut siihen, niin sit siinä tulee risteäviä lentosuuntia ja silloin ne törmäykset on tosi kovia, kun me ei matkusteta samaan suuntaan, vaan me mennään eri suuntiin. Ja joskus nämä hyppyjärjestykset aiheuttaa myös päävaivaa sitten varsinkin isoista koneista, kun hypätään, jos siellä on useampi kulmaryhmä, ja justiinsa kun se kulma vie tosi paljon sitä ilmatilaa sieltä, niin miten me kaikki mahutaan sinne taivaalle, niin ne on monesti, pitää vähän pähkäillä, ja just se taas sitten se hypyn suunnittelu siinä, että me tiedetään, minkälainen hyppy me ollaan tekemässä, kuinka paljon me liikutaan siellä taivaalla, kuinka paljon me tarvitaan tilaa sieltä, mihin me ollaan lentämässä, mihin me halutaan mennä avaamaan. Niin, nämä on niin kuin tosi monia tämmöisiä juttuja, mitkä vaikuttaa siihen turvalliseen kulmaamiseen. Ja musta tuntuu välillä, että ihmiset rupeaa hyppäämään kulmaa tosi puutteellisilla tiedoilla, taidoilla, tai sitten sitä hypätään justiinsa jossakin kerhon sisällä, jossa on yksi semmoinen, joka ehkä vähän tietää, miten sitä kulmaa hypätään, ja sitten se kertoo kaikille, että joo, tää on hitsi siistiä, lähdetään hyppää ja näin sitä vetää ja näin. Sekin tuntuu välillä sitten, että kaikki ei välttämättä tiedosta niin kuin niitä riskejä, mitä siihen kulmahyppäämiseen liittyy. Ja tuossakin on monesti sitten, mikä liittyy tuohon navigointiin, että ei pelkästään just se, että me ei törmätä niin kuin muihin ryhmiin, mutta meidän pitäisi päästä myös itsekin sitten sinne laskeutumisalueelle laskeutumaan. Niin se navigointi myös siinä. Ja välillä tuntuu sille, että ihmiset niin kuin saattaa vähän naureskella niille uloslaskeutumisille, että olipas jännä seikkailu laskeutua tänne pellolle.
Joo, onhan se niin kauan hauskaa, kun sä pääset sinne tasaiselle kukkapellolle laskeutumaan täydellisesti vastatuuleen ja näin. Mutta sitten kun sulla onkin siellä huonompia vaihtoehtoja, sulla on sähkölinjoja, vettä, metsää, niin ei se ole sitten enää yhtään kivaa. Niin, näitä on tosiaan tosi monia juttuja, mitkä tekee sitä kulmahyppäämisestä vaarallista. Okei. No, hyvä hyppy lähtee hyvästä exitistä. Et jos sä jäät siinä exitissä jälkeen, niin sit se on tosi kova homma saa se ryhmä kiinni. Saatko sä sitä koskaan kiinni? Justiinsa ne törmäysriskit siinä, sit, kun sä ajat sitä ryhmää kiinni. Tai se justiinsa, jos sä kadotat täysin sen ryhmän. Niin mihin sä uskallat lähteä sitten, niin jääkö sä paikalleen, jos sä jäät paikalleen? Pääseekö sä laskeutumisalueelle siitä? Onko siellä muita ryhmiä, mihin sä voit törmätä? Kaikkea tämmöistä näin. Siinä on tosi monta juttua. Ja monesti just noissa kokemattomien kulmaryhmissä näkee noita epäonnistuneita exittejä. Ja saatetaan lähteä niinku semmoisena ryhmänä, jossa niin kaikki on kokemattomia, ei oikein tiedetä, onko ne exitit hanskassa ja näin. Ja ajatellaan, lähdetään heti sillä kulmaexitillä ja sitten siellä korkkaillaan ja pakka on levällään kokonaisuudessa. Ja justiinsa esimerkiksi, mikä mulla oli tuo kokemus, että pohja lähti lentämään ihan väärään suuntaan. Nämä on tärkeitä juttuja. Mutta joo, sitten mulla on tämmöinen kuva. Niin kuin mä sanoin, että kulmassa on tosi vaikea hahmottaa ne tasot. Ja se kuvan lähestyminen on monesti saattaa olla niin kuin väärästä paikasta. Ja mä tein nyt tämmöisen hahmottavan kuvan tuosta vähän noista tasoista ja missä on turvallista lentää ja missä ei. Eli toki on mulla välillä käynyt silleen, kun mä oon käynyt hyppäämässä eri tapahtumissa, skillscampeilla eri coachien kanssa, niin mä oon saattanut lentää niin kuin omaa paikkaa jossakin kohtaa, ja mä oon ajatellut, että mä oon nyt oikealla slotilla. Sitten coachi sanoo mulle, että sä et ollut slotilla, tuu eteenpäin tai tuu taaksepäin, että sit sä oot oikealla slotilla. Okei, no niin, selvä, kiitos palautteesta ja otan palautteen vastaan. Sitten menen hyppäämään joku toisen coachin kanssa. Ja sitten se sanoo taas mulle, kun mä ajattelen, että no niin, nyt mä lennän sitä oikeata slottia. Ja sitten se seuraava coachi sanoo, että et sä ollut slotilla laisinkaan, että sä olit taas niinku, liian takana tai liian eessä. Niin se on aiheuttanut mulle välillä päävoivaa, mutta kun sen tajus, että me pystytään lentämään kulmamuodostelmaa joko silleen, kun näiden tasojen hahmottaminen on vaikeampaa kulmassa kuin vaikka mahallaan. Kyllähän me mahallaan niin nähdään paremmin se, että ollaanko me samalla korkeudella vai ei. Mutta tässä kulmassa, kun meidän pitäisi olla head levelillä, eli päät on samalla tasolla. Mutta kun me voidaan lentää sitä muodostelmaa joko silleen, että me ollaan niin kuin horisontaalilinjassa kaikkien päät samalla tasolla. Eli niin kuin, tuon maan niin kun katsotaan horisontaalisesti maahan, niin sillä tasolla on kaikkien päät. Tai sitten me voidaan lentää sitä muodostelmaa silleen, että meillä on niin kuin 45 asteen tuossa tuommoisia vähän haalempia kavereita kuvaamassa sitä, että me voidaan lentää sitä muodostelmaa, missä nuo tasot on niin kuin 45 asteen kulmassa. Nämä molemmat on niin kuin mahdollisia, molemmat on oikein, mutta se just se, että se suunnitellaan sille hypylle, tai kannattaa miettiä sille hypylle, kun te lähdette, että miten te lennätte sitä muodostelmaa, että haluatteko te, että se on niin kuin horisontaalilinjassa, te olette niin kuin päät samalla tasolla, vai haluatteko te, että te olette niin kuin tuon 45 asteen. Ja jos te menette jonkun coachin kanssa hyppäämään, ja te olette varma siitä, että mitä tasoa se hakee, niin te voitte kysyä siltä coachilta, että missä se on se mun head leveli, niin tällä hypyllä. Että ootte sillä oikealla tasolla. Ja tämä vaihtelee tosi paljon niin kuin siitä kulmastakin, että kuinka jyrkkää tai kuinka loivaa se on. Niin se vaihtelee tosi paljon se, että missä me ollaan sitten
kun me ollaan sillä oikealla slotilla. Se vaatii tosi paljon harjoittelua, se vaatii tosi paljon hyppyjä ja justiinsa sen, että meillä on tiedossa se suunnitelma sille hypylle, että miten me halutaan se muodostelma lentää. Ja meidän on tosi tärkeää olla tasolla ja lentää yhdessä ryhmässä ton ryhmän kanssa. Eli on merkannut just tuonne nuo kielletyt alueet, missä ei saa lentää. Eli noilla punaisilla kielletyillä alueilla, jos me lennetään, niin sit siinä on riskejä se justiinsa, että joko me ollaan niinku sen muodostelman purplassa, eli siinä epätasaisessa ilmavirrassa, jolloin se vaikuttaa meidän lentämistä ja siinä on huono lentää. Tai sitten, jos siellä niinku joku kaveri menettää asennon korkkaa, niin sitten me törmätään sen korkkaavan hyppääjän kanssa, jos me ollaan tuolla muodostelman takana ajamassa sitä kiinni. Tai sitten jos pahimmassa tapauksessa jollakin aukeaa kamat, niin sittenhän sä törmät niihin aukeaviin kamoihin, jos sä oot tuolla niinku perässä. Ja tää on niinku, toi kulmamuodostelman niin kuin lähestyminen on myös tosi vaikea välillä niin kuin hahmottaa, koska niin taas, jos me hypätään vaikka mahallaan, niin ei meille tule ikinä mieleen, että me lähestyttäisiin kuvaa sille, että me mennään eka sen kaverin päälle ja sitten sieltä tullaan alas niin kuin samalle korkeudelle. Ei ikinä tulisi mieleenkään. Mutta sitten kulmassa taas justiinsa se kuva on erilainen, niin sitten me monesti saatetaan lähestyä sitä kuvaa vähän niin kuin kuvitteellisesti, niin kuin me lähestyttäisiin sitä flätsikuvaa niin kuin sieltä päältä ja tultaisiin alas. Et mennään tuonne kiellytölle, tuonne punaiselle alueelle lentämään, jolloin justiinsa on näitä riskejä törmäämisestä, pulppulista ynnä muusta, mutta sen lisäksi myöskin me ei lennetä sitten hyvässä kulma-asennossa myöskään, koska me joudutaan tietenkin katsomaan sitä kulmaryhmää, että me nähdään, että missä se on menossa, jolloin se rikkoo sitä meidän kulma-asentoa ja saattaa jopa vaikeuttaa sitä kuvan lähestymistä. Niin myös senkin takia on tärkeää lähestyä sitä kuvaa oikeasta paikasta, että se on turvallista, plus sitten just se, että niin kuin, se on tehokasta se meidän lentäminen ja me päästään sinne kuvaan mukaan, niin tonne on laittanut noita kavereita tonne vähän kauemmas, että mistä meidän pitäisi niin kuin lentää niin kuin samalle korkeudelle ja sitten sieltä tulla siihen tasolle. Niin tämmöisen kuvan on tehnyt hahmottamaan vähän sitä, kun nämä on vaikeita kyllä, kun alkaa hyppäämään kulmaa, niin nämä on vähän vaikea hahmottaa, että missä on mitäkin. Ja sitten kun me ollaan lentämässä sinne meidän paikalle sinne muodostelmaan, niin just se, että me lennetään oikeasta paikasta ja lähestytään sitä kuvaa rauhallisesti ja oikeasta paikasta. Eli ei älkää tähdätkö suoraan siihen kuvaan tai siihen pohjaan, vaan menkää aikaa siihen muodostelman mukaan lähemmäs sitä muodostelmaa ja sieltä sitten sille omalle. Et monesti ihmisillä on tosi kiire sinne omalle slotille ja omalle paikalle ja näin poispäin, mutta siinä on sitten justiinsa niitä riskejä, että sä lähestyt sitä kuvaa liian aggressiivisesti, liian nopealla vauhdilla ja sitten sä et just ehkä pystykään jarruttaa, mikä esimerkiksi tapahtui siinä Friday Freakout-videossa, että siinä yritettiin lähestyä muodostelmaa liian nopeasti, puutteellisilla taidoilla ja homma ei pysynyt lapasessa. Ja mitä tuolla itsekin on justiinsa kokenut sille, että ihmisillä on hirveä kiire sille omalle slotille. Ja sitten ne kiihyttää ja sitten kun ne yrittää jarruttaa vähän ennen sitä omaa paikkaa, niin sitten se jarrutus ei purekaan ja ne lentää sitä kuvaa läpi. Jälleen kerran ei ole kivaa sitten siellä, kun törmäillään pahimmassa tapauksessa, niin kuin tuossa siellä mun videolla, siinä viimeisessä videossa tapahtui, että hypättiin iso kulmaryhmä, koko karavaani tyhjäksi ja oltiin jaettu porukka niin kuin
kahteen ryhmään, että lennetään yhtenä muodostelmana ja sitten purut hoidetaan silleen, että jaetaan porukka kahtia, lennetään niin kuin, nämä kaksi ryhmää erilleen toisista ryhmänä ja sitten puretaan sitten ne ryhmät. Niin kummallekin ryhmälle oli päätetty johtaja, joka lähtee sitten, kun tulee se ensimmäinen purku, että jaetaan se ryhmä kahtia, niin molempiin ryhmiin oltiin päätetty yksi niin kuin liideri, joka johtaa sen, mihin päin lähdetään lentämään sit, kun erkaannutaan toisistamme, niin siinä tuli törmäys tuohon pohjaan, ja pohja lähti siitä. Niin sitten me oltiin vähän siinä meidän ryhmän kanssa sille, että okei, kuka meille nyt liidaa tämän purun, kun meillä ei ole sitä pohjaa. Ne on sitten just noissa lähestymisissä, että mitä siellä oikeasti voi pahimmassa tapauksessa sitten sattua, kun vähän liian aggressiivisesti lennetään. Ja taas justiinsa toi, että jos me lennetään väärässä paikassa, noilla kielitellä alueilla, ja sitten meillä on vaikka ryhmässä joku semmoinen, että hei, mä oon opetellut transitiota, että mä käännyn selältä mahalleen tai mahalta selälle, ja sitten se ei olekaan sillä vielä ihan hanskassa, ja sitten se korkkaa sen transition, ja sitten lennetään tuolla kiellityllä alueella, niin sitten voidaan törmätä siihen kaveriin, joka siellä heroilee ja yrittää tehdä semmoisia juttuja, mitä se ei vielä oikein osaa isossa ryhmässä. Mitä justiinsa haluan tästä kuvasta niin kuin painottaa sen, että älkää lentäkö noilla punaisilla alueilla, että törmää silloin niin kuin ehkäisette sitä riskiä, että törmäisitte, tai joutuisitte lentämään niin kuin siinä epätasaisessa ilmavirrassa ja purpelasta, mikä tulee siitä ryhmästä. Ja sitten te lennätte just siinä paremmassa kulma-asennossa, kun te lähestytte sitä kuvaa oikeasta paikasta. Te näette sen kuvan myöskin sitten, kun te lennätte oikeasta paikasta lähestymään sitä kuvaa. Näette kaikki siellä. Hyvä. Eli just ei niitä liian aggressiivisia lähestymisiä. Seuraa sitä muodostelmaa koko ajan, jos sä jäät sinne jälkeen, niin koita lähestyä sitä muodostelmaa mahdollisimman turvallisesti, tehokkaasti. Seuraa sitä koko ajan. Pidä mielessä se teidän hyppysuunnitelma, mikä siinä oli, että jos siellä tulee mahdollisia käännöksiä, sä pystyt ehkä vähän sitten ennakoimaan sitä, että okei, me oltiin ensin suunniteltu vasemman käden käännös ja sen jälkeen oikean käden, niin sitten sä voit vähän ennustaa sitä, että mihin se muodostelma tulee todennäköisesti liikkumaan. Ja älä pelkästään keskity siihen omaan slottiin, että sulle ei tule object fixationia siihen, että sä vaan katsot sitä sun paikkaa, mihin sun pitää lentää, koska sit sä unohdat ne ympärillä olevat ihmiset, ja siellä saattaa olla vaikka joku toinen, joka lähestyy sitä samaa muodostelmaa, ja sit sä et huomaakaan sitä, että te voitte vaikka törmätä sen takia toisinne. Ja just, että lähestyt sitä kuvaa oikeasta paikasta, niin teet elämästä helppoa ja turvallista itsellesi. Sitten tuossa muussakin hyppäämisessä, mutta tuossa kulmassa tosi monesti taas justiinsa, jos varsinkin me ollaan väärässä paikassa lentämässä, jos tulee purplea tai tulee noita törmäämisiä, että se lentäminen on epästabiilia, niin sitten meidän pitäisi vaan kiihdyttää ja jatkaa lentämistä, niin kuin sitä epätasaista ilmavirtaa ei olisikaan. Että meidän pitäisi aina matkustaa samaan suuntaan kuin se muodostelma, että me ei saataisi erkaantua tai lentää eri suuntaan kuin se meidän muodostelma lentää. Ja just toi, että ei pitäisi, meille opetetaan tuossa free-hyppäämisessä, että se palloasento on se turva-asento, mihin mennään, niin kulmassa se on taas parempi sille, että me ei mentä siihen palloasentoon, vaan koska siinä on taas riski törmätä, että meidän pitäisi vaan lentää vahvana, jatkaa sen muodostelman mukana. Et kiihdyttää vaan ja koittaa vakauttaa sitä lentämistä, lentää sille oikealle slotille, ettei tule sitä epätasaista ilmavirtaa meille.
Okei, sitten pohja. Eli pohja kannattaa valita tosi tarkkaan, että monesti vaikka joku osaa lentää, niin sit se ei tee siitä automaattisesti hyvää pohjaa. Tämä on niin tosi monissa tapauksissa on nähnyt semmoisia hyppääjiä, jotka on tosi taitavia lentää, mutta ne ei välttämättä ole hyviä pohjia. Ja monesti varsinkin pienissä kerhoissa tapahtuu tuommoista, että laitetaan liian kokemattomia pohjaksi. Ulkomailla esimerkiksi, jos sulla ei ole useita satoja, tuhansia hyppyjä kulmaan, niin sä et edes pääse pohjaksi. Mitä siinä pitää ottaa huomioon on se, että sun pitää tietää tuulet, sun pitää tietää muutenkin ne keliolosuhteet, muiden hyppysuunnitelmat siellä pokaalla, sitten kentän olosuhteet, varalaskeutumispaikat, linjat, ne muiden ryhmät. Ja siinä on niin tosi paljon sellaisia asioita, mitä sun pitää ottaa huomioon. Ja sun pitää vetää se hyppysuunnitelma niin hyvin, että kaikki pystyy siinä sun ryhmässä suoriutumaan siitä turvallisesti, että pääsette turvallisesti laskeutumaan sinne laskeutumisalueelle. Et se navigointi, se suunnitelman vetäminen ja että kaikki pystyy siitä suunnitellusta hypystä suoriutumaan. Ja se hypyn tämä niin kuin lead and follow, että miten sä niin kuin pohjana vedät sen suunnitelman, niin se on tosi tärkeää. Että mä niin kuin kuvaan sitä silleen, että jos sä niin kuin lennät sitä pohjana sitä hyppysuunnitelmaa huonosti, niin se on vähän sama, että jos sä niin kuin istuisit kaverin kyytissä autossa, että kaveri ajaa silleen, että se kiihdyttelee ja jarruttelee hirveän aggressiivisesti ja tekee hirveän aggressiivisia käännöksiä ja näin, niin sit sä vaan niin poukkoilet siellä kyydissä, niin eihän se kaveri huomaa sitä, kun se tietää milloin se tulee jarruttaa ja tietää milloin se tulee kiihdyttää. Se ei tunnu niin pahalta sille kuskille, joka siinä on. Mutta sit sä niin poukkoilet siellä kyydissä, että onpa se epätasaista ja inhottavaa kyytiä. Niin sama on myös tuossa niin pohjana lentämisessä, että sun pitää pystyä lentämään se suunnitelma sille, että se on niin mukavaa lentää myös niille kavereille. Että niin ne pysyy siinä hyppysuunnitelmassa perässä ja ne pystyy myös suoriutumaan siitä. Eli pohjan pitää tietää, mitä se tekee. Ei törmätä muihin ja ne olosuhteet. Ja justiinsa se ajautuminen siinä kulmassa, että just suunnitellaan se, että mihin me aiotaan lentää, miten paljon se meidän kulma tulee ajautumaan, minkälaisia käännöksiä meidän pitäisi tehdä. Kaikki niin tämmöiset. Monesti näitä vaaratilanteita just aiheutuu siitä, että meillä on liian kokematon pohja. Tai sitten saattaa olla kokenutkin pohja, mutta se ei osaa navigoida. Tai muuten on niitä navigointivirheitä, ei tunne kenttää. Saattaa omalla kentällä niin kuin navigoida tosi hyvin, mutta sitten kun menee vieraaseen paikkaan, niin yhtäkkiä ei sitten niin kuin ole kartalla siitä, että missä ollaan. Ja se näkyvyys siitä sitten, että mikä se keli tulee olemaan, että pystytäänkö me hyppäämään se meidän suunnitelma sille, että pystytäänkö navigoimaan, onko siellä pilviä. Ja ja välillä se pohjana olo kanssa silleen, no tämä enemmän saattaa olla skills-kämpeillä silleen, että sit kun on se coach, joka vetää sen hypyn ja siellä porukka treenaa, niin välillä saattaa olla semmoinen maalitauluolo sillä pohjalla, että kaikki yrittää tulla sen pohjan luokse ja justiinsa sit, jos siellä on näitä aggressiivisia lähestymisiä, niin saattaa tulla just niitä pieniä tönäisyjä tai sitten vähän isompia tönäisyjä tai törmäyksiä, niin sit pohjan pitää osata myös lentää vahvasti sille, että jos niitä tulee niitä pieniä tönäisyjä tai tämmöisiä näin, että se pystyy vetämään sen hypyn loppuun. Tämä on musta niinku hauska silleen, että meidän hyppykerholla varsinkin on paljon ollut semmoista, että ihmiset ei uskalla olla pokaan vanhempia, koska siinä on hirveästi vastuuta ja kaikkea, mistä pitää huolta. Mutta sitten ne saattaa olla tosi helposti niinku kulmahypyissä pohjana.
Ja sitten niillä on just kaikkia näitä vastuita, mitä niiden pitäisi oikeasti ottaa siinä huomioon, mutta kun ne ei tajua sitä, mitä siihen pohjavastuulle kuuluu. Okay. Sitten purku. Toi kulmapurku tapahtuu tosiaan silleen viukomaisesti, ja osa sitä ilmatilassa on pois käytöstä. Me ei saada lentää sinne lentosuuntaan, mistä me oltiin tulossa. Niin tosi tärkeää on osata hyvä purkuliuku, tehokas purkuliuku, että me saadaan etäisyyttä niihin muihin hyppäjiin. Ja se, että me tarkastetaan tosiaan se purkusuunta, että onko se vapaa, kun me lähdetään purkamaan. Se voi tosiaan olla, että me ollaan suunniteltu se hyppy, että mä oon niinku reunimmaisena siinä muodostelmassa, että siinä ei ole ketään. Mutta ethän sä voi tietää. Siellä on joku jäänyt jälkeen ja sitten päättää ottaa niinku paikaa siitä sun vierestä. Niin jos sä lähdet purkamaan, että sä et katso ja sitten siinä on kaveri, niin sitten törmäätte. Se ei välttämättä se törmäys itsessään niinku, ole vakava juttu tai siinä, että voisi loukkaantua. Mutta kyllähän siinä menee pasmat sekaisin ja se vaikuttaa siihen purkuun tosi merkittävästi. Niin, tosi tärkeää, että tarkastaa sen vapaan purkusuunnan. Ja just se, että sitä kulmaa ei saa loiventaa liian aikaista siinä purun alussa, koska jos siellä on tosiaan meidän takana muita ja me loivennetaan sitä kulmaa, niin siinä on tosi iso riski törmätä. Ja sitten taas se justiinsa, että siinä tulee sitä risteävää liikennettä, kaveri lentää eteenpäin ja sitten sä käännyt 90 astetta siihen eteen. Niin, täytyy ensin monesti varsinkin hyvät pohjat liidaa sen kulmahypyn sille, että sitä kulmahyppyä ruvetaan loiventamaan pikkuhiljaa, kun ollaan tulemassa lähemmässä purkua. Että sitten päästään niinku tehokkaasti purkamaan. Mutta jos sitä ei tapahdu, niin sitten just, että ensin käännytään pois siitä muodostelmasta ja sen jälkeen lähdetään sitten loiventamaan sitä kulmaa ja purkamaan tehokkaasti, että päästään mahdollisimman kauas kavereista. Selkäjänteen tulee varmistaa siitä, sit kun ne lähtee purkamaan ja kääntyy mahalle, että ne pysyy siinä suunnassa, että se ei käänny se purkusuunta sitten siinä, kun mennään selältä mahalle. Ja korkeammalla avaaminen ei ole aina turvallisin purku eikä järkevin purku. Et ne pitää tietää sitten jälleen ne olosuhteet, se hyppysuunnitelma, muiden hyppysuunnitelma, että ei pidä liikaa luottaa siihen, että okei, no niin mä avaan korkeammalla, niin mä oon turvassa. Sä et pysty välttämättä aina tekemään sillä tavalla, eikä sun pitää opetella siihen, vaan sun pitää opetella se hyvä purkuliuku. Ja mitä enemmän meillä on siinä porukkaa siinä muodostelmassa, niin sitä vähemmän siellä on tilaa taas, justiinsa kun se osa ilmatilasta on siellä käytössä. Niin jos meillä ei ole tehokas purkuliuku, niin me ei päästä hirveän kauas siitä kaverista. Niin. Sitten kun mennään isoihin muodostelmiin, niin oikeasti pitää olla tehokas purkuliuku. Ja niin kuin kaikessa muussakin hyppäämisessä, mutta eritoten tässä kulmassa, just kun siellä on sitä osa ilmatilaa, missä ei saa purkaa. Mutta joo, tämmöinen sitten yhteenveto, että tämä on jännä tässä hyppäämisessä sille, että miksi ihmisten pitää tehdä samoja virheitä uudelleen ja uudelleen tavallaan sille, että jos joku sanoo, että mä teen tämmöisen virheen, ei kannata tehdä tätä, mutta silti osan pitää tehdä itse asiassa sama virhe, minkä jonkun on tehnyt, ja sitten, että joo, tämä ei ollut fiksu. Mä toivoisin silleen, että ihmiset oppisivat enemmän toisten virheistä, että niitä ei aina tarvitsisi tehdä sitä, että ne oppii sen siitä omasta. Että se, joka oppii niistä omista virheistä, on fiksu, mutta se, joka oppii niin kuin muiden virheistä, niin se on tosi viisas. Niin oikeasti kuunnelkaa niitä kokeneempia hyppäjiä. Jos ne sanoo, että joku asia ei, ole, niin kuin, ei kannata tehdä noin, niin kannattaa oikeasti miettiä sitten, että tuolla varmasti on joku syy, miksi se sanoo ton noin. Sitten toi asenne on myös silleen, että tarkastele sitä omaa tekemistä silleen realistisesti. Että älä ala-arvioi
niin kuin riskejä, mitä niin kuin siihen kulmahyppäämiseen tai vaikka siihen, jos sä harjoittelet selältään mahalleen siirtymistä, niin älä ala-arvioi niitä riskejä, mitä siihen liittyy. Äläkä yliarvioi omia taitoja, että jos sä näet jotain herohyppyjä, että no toi näyttää helpolta, että kyllähän mäkin ton osaan. Ne herot saa sen näyttää helpolta. Ja sitten just se, että myöskin se asenne, että jos sulle sanotaan, että sori, me ei oteta sua nyt tälle hypylle, niin älä ota sitä liian henkilökohtaisesti. Me voidaan olla kavereita, vaikka me ei oteta sua nyt tälle hypylle. Et ehkä mieluummin sä jätät sen hypyn hyppäämättä, entä sitten, että sä aiheutat niinku hengenvaaraa itsellesi tai kavereillesi. Niin, jos et pääse jollekin hypylle, niin se ei tarkoita sille, että friendship over, toivottavasti. Älkää ajatelko sillä tavalla. Eli valitkaa viisasti se pohja, lentäkää sitä omaa slottia, lähestykää kuvaa oikeasta suunnasta ja turvallisesti ja pieniä ohjausliikkeitä, ettei törmäile siellä sitten pohjaa. Ja ryhmät fiksukoot, suunnitelkaa se hyppy jokaista piirua myöten ja taitotaso niin kuin sen ryhmän mukaisesti, ettei yritä liian vaikeita juttuja. Hypätkää paljon kulmaa, pitäkää kivaa, kun te hyppäätte kulmaa. Ja tosiaan, en halunnut, että tämä on liikaa pelottelua, mutta halusin tuoda nämä asiat esille, että pystytte hyppäämään kulmaa turvallisesti. Turvallista kesää kaikille. Kiitos tosi paljon. Tuossa oli todella paljon erittäin viisaita sanoja. Ja mun mielestä tämä pointti, että opitaan mieluummin niiden muiden virheistä eikä tehdä niitä samoja virheitä itse sitten uudestaan, niin mun mielestä oli kyllä erittäin hienosti sanottu. Yeah. Mutta nyt olisi tosiaan, että jos on jotain kysyttävää tässä kohtaa, niin nyt olisi sananvapaa hetken aikaa ennen kuin siirrytään sitten seuraavaan aiheeseen. Jos ei kysymyksiä ole nyt, niitä voi toki esittää vaikka sitten ihan lopussakin, niin siirrytään sitten seuraavaan aiheeseen, eli Teemu tulee pohdiskelemaan kupusuhdepohdintoja meille. No niin, näkyykö mun näyttö ja kuuluuko mun ääni? Näkyy ja kuuluu. Jes, ja kokeillaan, vieläkö näkyy näyttö? Näkyy edelleenkin. Jes, mahtavaa. En tehnyt tuommoista yhtä hienoa esittelyslaidia, mikä oli edellisessä, mutta joo, siis niille, jotka ei minua tunne, niin Petäjäniemen Teemu ja hypännyt vuodesta 2017 ja hyppyjä kertynyt joku sen verran päälle 1000. Ja entinen Novamesu, nykyinen kuvunkäsittelykouluttaja. Ja tuun puhumaan teille kupuhommista, eli tykkään tästä termistä tämä kupusuhde, niin tuun puhumaan vähän kupusuhdeasioista teille. Ensinnä ihan tämmöinen häikäilemätön mainos, eli kupukursseja, niin tänä vuonna 2025 järjestetään kerran kuukaudessa, tai ainakin pyritään järjestämään kerran kuukaudessa. Muutama ensimmäinen on lyöty jo kalenteriin, eli ihan ensimmäinen kupukurssi tänä vuonna niin järjestetään 16.5.–18.5. ja siihen on jo ilmoittautuminen auki ja se oli ainakin siellä Paramailissa oli se ilmoittautumislinkki. Toi seuraava kurssi 13.6.–15.6. niin siitä sain juuri korvanappiin niin tiedon vasta vähän aikaa sitten, en tiedä onko siitä vielä ilmoittautumista tehty, mutta piakkoin varmasti tulee siitäkin. Toi heinäkuun kurssi 25.–27.7. niin siitäkin on jo ilmoittautuminen auki, eli sieltä vaan valitsemaan itselleen sopivaa kurssia. Ja sitten vielä elokuulle niin on vielä tulossa yksi kurssi, mutta siitä ilmoitetaan päivät ja speksit sitten vähän lähempänä. Homma Teemu, toimii tänä vuonna. Mä voin sen verran huikata päivityksen, että toi toukokuun kurssi on täys, kesäkuun kurssin ilmoittautuminen on avattu myöskin, siitä on linkki ollut tänään ja heinäkuun kurssi-ilmoittautuminen on auki. Mahtavaa.
Joo, eli elokuu vielä odotetaan ja sitten on kauden kurssit. Ja homma toimii tänä vuonna niin, että UTissa niin minä ja Sistosen Jussi ollaan ottamassa tätä kupuhommaa haltuun, ja toi ensimmäinen kurssi niin on minä ja Jussi yhteinen, ja siitä eteenpäin kesäkuun niin pitää Jussi, heinäkuun minä ja elokuun sitten Jussi taas. Kenelle nämä kurssit on suunnattu? No siis nämä kurssit nimenomaan, niin nämä on niitä B-lisenssikupukursseja, eli mikä on vaatimuksena siihen B-lisenssiin. Vaikka se on, niin kuin puhutaan, että tämä B-lisenssin kurssi, niin se ei niin kuin ole vain B-lisenssi havitteleville ihmisille, vaan ihan kaikille muillekin. Jos on esimerkiksi vaikka tullut hankittua uusi kupu, erilainen kupu kuin aikaisempi, vähän tuntuu epävarmalta, vähän haluaisi, että joku katsoo sitä toimintaa, antaa kehitysehdotuksia ja muuta, niin sinne vaan rohkeasti mukaan. Ja ihan vaan, jos se kupuhomma, kuvulla lentäminen on se niin kuin ahistavin osa sitä hyppyä, niin suosittelen lämpimästi kupukurssia. Mutta se oli jo mainoksena nyt näille kupukursseille. No sitten, niin kuin aina puhutaan, kun joku miettii, että pitäisi seuraavaan kupuun alkaa siirtyä tai haluaisi alkaa pikkuhiljaa siirtymään, ja sitten puhutaan aina, että älä siirry siihen seuraavaan kupuun ennen kuin olet niin kuin valmis ja ennen kuin se homma sen nykyisen kupun kanssa toimii. Mutta kukaan ei oikein sitten jatka sitä keskustelua siitä, että millä tavoin se sitten tietää, että se homma toimii sillä nykyisellä kuvulla. Niin tässä nyt ihan tämmöiset niin kuin ympäripyöreät pääpiirteittäin, eli ihan nyt ensimmäinen lähtökohta on se, että ne laskeutumiset sujuu ja ne sujuu niin kuin säännöllisesti, ja että se on niin kuin normaali tilanne, että se laskeutuminen onnistuu, ja niin kuin tietysti kaikki mogaa ja mogia sattuu kaikille, mutta että se olisi niin kuin lähtökohta, että se normaalisti onnistuu ja sitten poikkeuksena epäonnistuu, niin sitten on ihan hyvällä polulla. Ja se, ettei sen kuvunkaan tarvitsisi miettiä sitä keliä, mihin lähtee hyppäämään. Että jos on nykyisellä kuvulla tarvii miettiä, että mä en uskalla näihin tuuliin tai tähän tuulettomuuteen lähtee hyppäämään, niin se ei sille pienemmällä tai aggressiivisemmalla kuvulla, niin se tilanne ei ainakaan helpotu siihen. Sitten myöskin se, että pitäisi pystyä hyppää paikkaa kuin paikkaa. Tuossa Heli puhui siitä kulmaamisesta ja uloslaskeutumisesta, niin kyllä niitä uloslaskeutumisia sattuu muissakin hyppylajeissa kuin vaan kulmaamisessa, eli se täytyy aina pitää mielessä, että aina se ei ole se täydellinen keskiympyrän nurmikko, se laskeutumispaikka, vaan se saattaa olla joku hiekkatie jossain metässä tai joku muu paikka, ja sitten myös se, että se kupu on niin tuttu, se nykyinen kupu on niin tuttu, että tietää myös niin kuin tehdä niitä fiksuja valintoja, eli pääsee myös pitkältä spotilta sitten, osaa käyttää sitä kupua silleen, että pääsee myös pitkältä spotilta takaisin kotiin, tai osaa ainakin tehdä ne päätökset sitten siitä uloslaskeutumisesta. No mä vähän jo spoilasin tuon seuraavan pointin, eli että se laskeutuminen on semmoista arkista, että sitä ei tarvitse niinku miettiä, että sitten kun se vapaa pudotusosa siitä hypystä on ohi ja varjo on auennut, niin se ensimmäinen ajatus ei olisi se, että voi hitto, kohta pitää laskeutua, että mitenkään se laskeutuminen menee, niin silloin se laskeutuminen ei ole arkista, vaan se lähtökohta, mitä me nyt niinku haluttaisiin tässä lajissa, olisi se, että sitä ei niinku mieti ennen kuin se tulee niinku kohdalle se laskeutuminen. Et se on niinku toinen päivä toimistolla tyylinen juttu, että se ei ole mikään kummunen juttu se laskeutuminen. No sitten tämä on vaikea niin kuin pukea sanoiksi tämä mun ajatus tässä taustalla, mutta nämä kaksi viimeistä niin kulkee vähän niin käsi kädessä, eli mä yritän puhua aina siitä, että se kupu olisi niin kuin semmoinen luonnollinen kehon jatke, eli se olisi niin kuin yhtä luontevaa sulle se kuvun kanssa lentäminen kuin mitä sulle on vaikka käveleminen tai pyörällä ajo. Että kun sä ajat pyörällä, niin et sä mieti silleen, että nyt mä käännän tätä tankoa, niin sitten tämä pyörä kääntyy noin ja niin kuin muuta. Että se kupu olisi sulle niin tuttu, että sun ei tarvitse miettiä sitä kupua, kun sä lennät sille. Että se olisi niin kuin osa sinua silloin, kun se on auki ja pään päällä. No jos ei nämä ehdot täyty sitten vielä, mitä tässä on luetellut, niin sitä hommaa kannattaa työstää.
semmoinen sanonta, että se ruoho ei ole vihreämpää aidan toisella puolella, vaan se on vihreämpää siellä, missä sitä kastelee. Niin kun tekee töitä sen kupuilun eteen, niin silloin se kupuilu edistyy. Se työn tekeminen harmillisen usein näkee ihmisillä olevan sitä, että puhutaan, että mun pitää harjoitella kuvunvarasta tätä ja mun pitää harjoitella kuvunvarasta tota, ja tämä kupuhomma ei ole mulle ihan niin kuin luontevaa, mua vähän pelottaa siellä kuvunvaras, mutta silti niitä sitten tehdään silleen, että lähdetään hyppää sitä awesomea sittistä tai kulmaa ja sitten tehdään niitä kupuharjoituksia siellä, kun siellä on 15 muutakin kupua auki samaan aikaan ja yritetään siellä sitten tonnistavauksessa niin tehdä niitä harjoituksia, niin se ei ole ihan tämmöinen ideaalitilanne, eli nämä kupuharjoitukset niin pidetään ne siellä matalalla linjalla. Se matalalla linjalla niin ei ole muita häiriötekijöitä, eli sulla ei ole sen vapaapudotusosan niin kuin jutut mielessä, sä et mieti, että voi vitsi, että oli awesomea kulmaa, tai voi vitsi, kun mä mokasin siinä, että mä en saanut sitä otetta otettua ja muuta vastaavaa, että sä voit keskittyä ihan puhtaasti siihen niin kuin kuvulla lentämiseen. Ihan tämmöinen no-braineri, eli jos otat 2 tonnin linjaa, avaat siellä 2 tonnissa, niin sulla on aika paljon, sulla on siinä tuplasti aikaa tehdä niitä harjoituksia kuin mitä sulla on siinä, että sä avaat siinä tonnissa ja sulla on lentävä varjo pään päällä siellä 700 metrissä, niin siinä on aika paljon enemmän aikaa harjoitella, kun avaa siellä korkealla. Enemmän toistoja, no se, että on enemmän aikaa tehdä niitä toistoja siellä, mutta myös se, että kun sä hyppää matalan linjalla, niin sä pystyt hyppäämään useamman hypyn päivässä, eli sä pystyt olemaan useammassa pokassa kuin mitä sitten sieltä korkealta. Oikein tämmöinen räimiä tyyppi, niin pystyy jopa ihan back to backiin vetämään päivän, kun hyppää matalalta. Se nyt ei ole suositeltavaa, se ei niin kuin myöskään edistä sitä oppimista kauheasti, mutta saa enemmän hyppejä päivää, kun hyppää matalalta. Siihen on niin kuin enemmän vaihtoehtoja siinä matalalla, ihan johtuen siitä, että siellä ei ole niin paljon ihmisiä siinä matalalla linjalla. Nyt kun mä puhun näin, ja jos minun ihanteellinen maailma toteutuisi, että tosi paljon ihmisiä rupeaa hyppäämään matalalta, niin sitten voi tilanne olla eri, että siellä onkin 8 ihmistä yhtäkkiä sillä matalalla linjalla. Mutta en ole vielä tämmöistä ihmettä nähnyt, että näin olisi, mutta siis on enemmän vaihtoehtoja tehdä niitä harjoituksia. Sitten kun siellä on se 16-17 varjoa auki samaan aikaan taivaalla, niin siellä ei ole ihan kauheasti vaihtoehtoja tehdä mitään kovin hienoja kikkailuja, vaan siellä sitten täytyy lentää kyllä niiden muiden mukaan ja keskittyä siihen turvallisuuteen siinä. Sen lisäksi, että tekee tämmöisiä omia harjoituksia, niin kupukurssit on tosi hyvä. Ja ihan yleisesti se, että kun puhutaan, että pitäisi hypätä enemmän matalalta, niin sitten kuulee, että no, mä oon hypännyt matalalta, kun silleen kyselee, niin on hypännyt jonkun 1 hypyn 2 viikonloppua kesässä ja sanoo, että on hypännyt matalalta ja tehnyt näitä harjoituksia, niin ei se valitettavasti ihan niinkään toimi. Kyllä siihen täytyy niin kuin siis keskittyä siihen niin kuin hommaan ihan pitkäjänteisesti, eli varaa ihan siis vaikka koko viikonlopun tai ehkä jopa viikon ja päättää, että nyt mä hyppään pelkästään matalalta ja se on niin kuin se, millä sitä saa eteenpäin. No sitten, niin, kun puhutaan, että hypätkää ihmiset matalalta ja tehkää harjoituksia, niin sitten aika usein jätetään myös sit mainitsematta sitä, että minkälaisia harjoituksia siellä sitten pitää tehdä tai mitä siellä oikein nyt voi harjoitella. Multakin eräs hyppääjä viime kesänä kysyi, että kun mä en swoopaa, niin mitä mä oikein teen sitten siellä matalan linjalla. Ja sitten mä mietin, että erittäin hyvä kysymys, että tästä ei ihan kauheasti puhuta. Mutta siis ihan jo lähtökohtaisesti niin voi harjoitella avauksia. Mä palaan tähän pointtiin vähän tuossa myöhemmin. Mutta niin sitten tämmöisiä ihan niin kuin käännöksiä ja muuta, niin mitä voi harjoitella. Meillä on aivan äärimmäisen laaja skaala niin kuin erilaisia käännöksiä, mitä me voidaan tehdä. Meillä on siinä varjossa 8 pistettä, mistä me pystytään sitä varjoa ohjaamaan. Ja meillä on siihen vielä meillä on siihen myös erilaiset niin kuin keinot tehdä niitä käännöksiä. Lähdetäänkö me siihen käännökseen täysliidosta, lähdetäänkö me siihen käännökseen täysjarrutuksesta vai puolijarruilta, tullaanko me sieltä käännöksestä ulos täysliitoon vai täysjarrutukseen, kaikki nämä aiheuttaa niin kuin erilaisia käännöksiä ja kaikille niille käännöksille on joku käyttötarkoitus, että tämmöisessä tilanteessa sun tarvii tehdä tämmöinen käännös ja tuommoisessa tilanteessa sun tarvii tehdä tommoinen käännös. Ja tämä kaikki tulee, sitä ympyrää tulee takaisin itteensä, että sitten kun
sä olet siinä tilanteessa, että sulla on siellä 16 varjoa samaan aikaan auki siellä taivaalla tai jopa enemmän, ollaan hypätty puljakoneista, siellä on monta kymmentä varjoa samaan aikaan auki, niin että sun ei tarvitsisi miettiä sitä, että nyt mun täytyy tehdä käännös täysliidosta ja tulla ulos siitä käännöksestä täysjarrutukseen, vaan että se tapahtuisi niin kuin sulla niin kuin reaktiona. Se olisi niin kuin semmoinen täydellisen hyppääjän niin kuin tilanne, että niitä ei tarvitsisi miettiä, vaan ne tulee niin kuin selkärangasta ja että se kupu olisi niin kuin osa sitä hyppääjää. No sitten sieltä matalalta, niin sieltä pystyy harjoittelemaan myös tarkkuusniksiä niille sitten sinne reserviin, eli sitten kun asiat ei menekään ihan niin kuin Strömsössä, niin sä voit harjoitella sitä tarkkuusniksiä ja sitä kaukaiselta spotilta tulemista jo siitä matalan linjalta. Ja tämä ei tarkoita sitä, että sun tarvii hypätä kaukaa, vaan sä voit siinä, kun sä oot varjon varassa, niin sä voit kuvitella, että okei, toi kaukana oleva pelto olisi nyt mun laskeutumisalue, että nyt kun mä teen tämmöistä asiaa, mä vedän nyt vähän takinmaisista tai mä vedän syville jarruille, että niin kuin, miten se pelto, että pääsisikö mä tonne pellolle, vaikka se laskeutumisalue onkin siinä niin kuin lähellä, niin se, että mä sanon, että harjoitelkaa kaukaiselta spotilta tulemista tai harjoitelkaa tarkkuusniksi, niin ei tarkoita, että se tarvitsisi välttämättä hypätä sieltä kaukaa. Tietysti sekin on ihan vaihtoehto, mutta se täytyy sitten suunnitella pilotin ja maahenkilön ja muun pokaan kanssa ja muuta, että jos halutaan vähän normaalista poikkeavaa uloshyppypaikkaa. Siellä pystyy harjoittelemaan sitä loppuvetoa, 2 vaiheista flareia pystyy harjoittelemaan matalan linjalta hyvin, sieltä saa tosi paljon toistoja, kun hyppää 2 tonnista ulos havaa heti ja tekee niitä loppuvetoja, niin se rupeaa tulemaan selkärankaa se, että mihin kohtaa, missä on se sweet spot ja mihin kohtaa se eka osa pitääkään vetää. Tarkkuuden harjoittelu, niin en tarkoita nyt ihan siis tämmöistä perinteistä tarkkuusharjoittelua, vaan tarkoitan sitä, että sä pystyisit aina laskeutumaan siihen kohtaan, mihin sä haluat. Ja mä en tarkoita nyt sitä, että kun sun varjo aukeaa ja sä katot sinne alas ja siellä on se utin valtava laskeutumisalue, että sä päätät, että mä haluan laskeutua tohon. Vaan mä tarkoitan sitä, että se olisi semmoinen niin kuin pienempi piste. Eli nyt vaikka esimerkkinä se keskiympyrä, se hiekka keskiö siinä, niin suunnittelet, että laskeudut siihen. Semmoinen sanonta, niin jossain leffassa sanottiin hyvin, että aim small, miss small, eli jos sulla on pieni kohde, niin sit sä suurella todennäköisyydellä tuut ainakin siihen lähelle. Sekin on semmoinen niin kuin taito sinne reserviin pakkiin. Normaalitilanteessa utissa niin se meidän laskeutumisalue on aika iso, että vaikka sä et nyt niin kuin osuisi sinne, mihin sä haluat niin kuin just tasan tarkalleen metrilleen, niin sä hyvin suurella todennäköisyydellä oot siinä isolla kentällä. Mutta sitten kun taas asiat on mennyt vähän pieleen ja pitää sihdata sinne jonnekin pienelle pellolle tai vaikka sinne turkulaisten hiekkaneliöön siellä mettässä, niin sitten se tarkkuus on aika tosi kiva. Ja myöskin sitten kun lähdetään vieraileville kentille, Selänpään lentokenttä ei ihan kauhean iso ole ja Turkuun jos menee hyppään, niin siellä on ihan älyttömän pieni se laskeutumisalue sama Oulussa, niin se tilanne ei ole aina yhtä ideaali mitä utissa, niin se saattaa se, jos ajattelee tarkkuutta silleen, että mä osun tuohon utin laskeutumisalueelle, niin se antaa vähän vääriä kuvia niistä omista taidoista. Mutta joo, se yleisesti tämmöisestä niin kuin yleisistä kupuasioista. Näitä ihmiset, niin kuin jos ei nyt ihan aktiivisesti niin kuin väittele vastaan, kun näistä puhuu kerholla, niin kyllä silleen niin kuin passiivisesti huomaa, että ihmiset vähän pyörittelee silmiä, kun puhutaan matalalinjan hyppäämisestä tai muuta vastaavaa. Ja siitä, että siihen keskittyisi sille, dedikoisi aikaa sille kupuhommalle ja että se rupeisi toimimaan. Aika usein kuulee ihmisiä puhuu niin kuin monta vuotta, että se laskeutuminen ahistaa ja etsitään uutta varjoa ja etsitään sitä ja tätä, mietitään tätä ja mutta sillä niitä niin kuin matalia hyppyjä ei kuitenkaan niin kuin hypätä niin kuin tai niin kuin suurempaa määrää kerralla. Sitten kun semmoinen ihminen niin kuin päättää, että okei, nyt mä hyppään näitä matalia vaikka koko kauden tai edes 3 viikonloppua tai pari viikkoa tai muuta vastaavaa, niin semmoista tilannetta mä en ole vielä omin silmin todistanut, että se homma ei olisi ruvennut niin kuin ainakaan parantumaan. Sitten kun se lusikka otetaan kauniiseen käteen ja sitä ruvetaan työstämään sitä hommaa, niin sitten se vaan niin kuin kerta toisensa jälkeen esimerkit tulee sieltä, että homma toimii. Niin mä kannustan tätä lämpimästi kaikille, joita vähän jännittää se kupun varassa oleminen. Ja vaikkei se jännittäisikään, niin jos vaan haluaa itsestään parempaa hyppääjää, niin kannattaa sitä hommaa työstää.
tämä kupu-homma on niin semmoinen laaja ja siinä on niin monta asiaa, että tästä voisi puhua vaikka koko loppuillan, mutta yksi semmoinen asia, mikä vähän niin kuin putoo näiden osa-alueiden väliin, eli siis kun puhutaan, että on vapaapudotushomma ja meillä on coacheja siihen, jotka puhuu niistä vapaapudotusjutuista ja sitten on meitä kuvun käsittelykouluttajia, jotka puhuu niistä kupuhommista, niin siinä on välissä aika semmoinen olennainen osa, mikä joka hypyllä täytyy tehdä, eli laskuvarjoavaus, ja se on semmoinen, että siitä ei niin kuin oikein oppilaskauden jälkeen ihan kauheasti puhuta, ja oppilaskaudellakin puhutaan mun mielestä aika vähän, että mitä se niin kuin laskuvarjon avaaminen tapahtuu, ja mä nyt vähän niin kuin kaappasin sen nyt tähän kupupuolelle, tämän laskuvarjon avaamisen. Ja se laskuvarjon avaus, niin sehän nyt alkaa avausmerkistä ja päättyy siihen, kun kupu lentää täysin, tai on täysin avautunut ja lentää. Se, mitä oppilaille opetetaan laskuvarjohyppääjän oppaassa, niin katse horisontissa, symmetrinen asento, vain kädet liikkuu. Nämä on suluissa tässä slaidissa sen takia, että nämä ei niin kuin varsinaisesti välttämättä opeteta siinä itse avauksen yhteydessä, vaan nämä on jo siellä niin kuin aikaisemmin myös siinä vapaapudotusosassa. Se, mitä oppaassa sanotaan siitä itse avauksesta, niin on, että taivuta, tartu, vedä. Ja tämä on se, minkä niin kuin oppilasajan mennään läpi, ja Novamesut pystyy siitä erittäin hyvin katsomaan vierestä, kun se avaus tapahtuu, ja siitä annetaan palautetta oppilaalle. Sitten harmillisesti aika tosi kokeneitakin hyppääjiä näkee, jotka on vähän ruvennut lipsumaan näistä jutuista, ja semmoisia on niin kuin tosi paljon semmoisia vajaatoimintoja, jotka joko aiheutuu tai olisi ihan suoraan vältettävissä sillä, että se avausasento ja se avaus olisi niin kuin hyvä. Eli aika nopeasti sitten aika usein kelpparin saamisen jälkeen niin ne avaukset rupeaa vähän lipsuun, rupeaa se katse olemaan siellä maassa ja rupeaa pylly vähän olemaan pystyssä, ja semmoinen oikein perinteinen, mikä tässä tokassa kuvassakin näkyy vähän, että se oikea jalka pikkasen tuppaa, tulee vähän enemmän koukkuu kuin siinä avauksessa on, ja sitten kun niitä asioita ei työstä ja niitä ei korjaa, niin sitten ne vaan pahenee niin kuin vuosien varrella, ja sitten kun kuvut pienenee ja hyppykokemusta karttuu, niin ne pienemmät kuvut, niin ne rupeaa olemaan herkempiä sille avaamiselle sitten. Niin tätäkin voi niin kuin työstää siinä matalalle linjalla, ja sitten kun mennään tästä niin kuin eteenpäin, niin sitä ei ihan kauheasti niin kuin oppilaillekaan sit puhuta. Siitä ei Novamesutkaan, niin kuin tämä on about se viimeinen kuva, minkä Novamesu näkee siitä oppilaasta, niin siitä ei pysty oikein antaa mitään palautetta, ja kyllä siitä jonkun verran puhutaan, kyllä mullekin on nämä asiat niin kuin opetettu, mutta ne on mun nähdäkseni selkeästi vähän paitsiossa kaiken muun koulutuksen ohella. No kun se tatti irtoaa siitä kädestä, niin se mitä siitä virallisesti oppaassa puhutaan ja mitä opetetaan, niin on se, että katse horisontissa, symmetrinen asento ja ollaan valmiita väistämään. Nämä on nämä pääpointit, mitä niin kuin toitotetaan kaikille, ja väittäisin, että kaikki siellä linjoilla niin on vähintään kerran jokaisen näistä kuullut. Se, mikä tästä jää niin kuin mun mielestä usein puuttumaan, niin on se, että niitä ei avata ihan kauheasti, mitä ne tarkoittaa. Eli katse horisontissa, niin kuin jo siinä aikaisemmin mä totesin, että se on vähän niin kuin puhuttu jo siellä vapaapudotuksen osalla, varsinkin Nova-oppilaille puhutaan, että pidetään se katse siellä horisontissa, otetaan sieltä kiintopiste, mutta se katse horisontissa olisi hyvä pitää myös sen jälkeen, kun se avaus nostaa sut pystyyn, eli se katse pysyisi siellä horisontissa. Symmetrinen asento, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että sit kun se tatti on irronnut siitä kädestä, niin se tuotaisi takaisin sinne vapaapudotusasentoon, eli oltaisiin siinä niin kuin hyvässä vapaapudotusasennossa sen tatin heiton jälkeen. Semmoinen, mistä puhutaan aivan äärimmäisen vähän, ja tämä jakaa jopa vähän mielipiteitä, mutta aika semmoinen hyvä yhteismielipide on siitä, että jos ne jalat tuo yhteen siinä tatin heiton jälkeen, eli toisin sanoen polvet ja kantapäät yhteen, niin se auttaa sitä symmetrisyyttä. Silloin niissä jaloissa ei ole. Sitä käytetään Nova-oppilaille, jos on vapaapudotuksen aikana jalat eri tasolla, niin sitä on, niin kuin on ihan siis se käsimerkkikin, minkä jotkut saattaa muistaa, että näytetään, että kopauta kantapäitä yhteen, niin silloin ne jalat tulee niin kuin symmetrisesti. Niin ihan sama homma tuossa avauksessa, että kun tuo ne jalat yhteen, polvet yhteen, kantapäät yhteen, niin silloin ne jalat on symmetrisesti.
Sen jälkeen, kun se on nostanut pystyyn, se avaus, niin mietittäisiin edelleenkin sitä hartialinjaa, että se olisi se horisontin mukaisesti. Ja sitten puhutaan tästä, että ollaan valmiita väistämään. No, mitä se sitten käytännössä tarkoittaa ja miten se sitten käytännössä tapahtuu, niin mä nyt teen tämmöisen haastavan kysymyksen, eli mä toivoisin, että siellä jokainen miettii nyt omassa mielessään, tässä on 2 eri hyppääjää, 2 eri kuvaa, 2 eri avausta, A ja B, niin kumpi näistä hyppääjistä on valmiimpi väistämään, jos siihen sattuisi joku toinen varjo aukeamaan lähelle. Annan semmoisen 10 sekuntia aikaa miettiä. En mä nyt rupea keräämään mitään statistiikkaa tai mitään, ja mä en chattiäkään tässä esitystilassa nyt näe. Jos siellä on joku rohkea, joka sanoi mielessään vaihtoehto B, niin onko tarpeeksi rohkea avata mikin ja vähän puolustella, että minkä takia B? Joko ei ole yhtäkään tai sitten ei vaan halua avata mikkiä. No entäs A:n puolesta? Onko puolesta puhujia? Hiljasta on. No, mä oletan, että kukaan ei vaan halua puhua. Mä sanoisin, että vähintään yksi siellä on miettinyt B:tä. Ja mä perustan tämän mun ajatuksen ihan siihen, että aika usein puhutaan sitä, että oltaisiin valmiita väistämään, että olisi kädet siellä viilekkeellä, kun se opetetaan niin, että väistettäisiin, niin kuin jos siihen joku sattuu lähelle tulee ja tarvitaan väistää, niin väistetään oikealle ja väistetään takinmaista kantohihnaa käyttäen. Niin se on jotenkin muuttunut tässä kansankielessä niin, että ne kädet pitäisi mahdollisimman nopeasti saada sinne viilekkeelle, että oltaisiin valmiita väistämään. Se ongelma nyt tässä kyseisessä kuvassa on se, että jos te katsotte tämän B-kuvan hyppääjän päätä, niin ketä se väistää? Eihän se näe ketään hyppääjiä sen edessään, kun se katsoo sinne ylös sinne omaan kupuunsa. Eli kyllä mä väittäisin, että hyppääjä A, jolla kädet ei ole siellä viilekkeillä, katse on sinne eteenpäin, niin kyllä mä väitän, että se hyppääjä A, siitä saa nopeammin ne kädet sinne viilekkeelle, kuin mitä tämä hyppääjä B saa sen katseensa sinne horisonttiin, kun ei se hyppääjä B tiedä, että sillä pitäisi se katse siellä horisontissa olla. Niin tämmöinen ajatus vaan tähän näin. Kun mä rupesin tätä esitystä tekemään, niin mä yritin YouTubesta vähän etsiä hyppyvideoita. Mulla ei valitettavasti uudella koneella ollut omia hyppyvideoita kovalevylle siirrettynä, niin mä etsin YouTubesta hyppyvideoita. Ja mä ihan oikeasti, mä en valehtele, että mä otin 4 hyppyvideoa, jotka ei ollut millään 360-kameralla kuvattuja, vaan normaali GoProlla kuvattuja. Ja mä otin 4 hyppyvideoa ja katoin semmoiset, missä näkyy avaukset. Ja mä sain 4 tämmöistä screenshottia tästä otettu. Eli kaikilla on heti katse siellä kuvussa, kaikilla on kädet siellä viilekkeillä. Vaikka niin kuin sanotaan, että oltaisiin valmiita väistää sieltä viilekkeistä, niin mä väittäisin, että siitä myös tulee aika paljon ongelmia siitä viilekkeistä tarttumisessa. Ihan nyt ensinnäkin semmoinen tämmöinen niin kuin fysiikan lakien fakta, eli tuossa kohtaa, mikä näissä kaikissa kuvakaappauksissa on tämä kupu kehittymässä, niin siinä kohtaa sitä kupua ei vielä käännetä yhtään mihinkään niistä viilekkeistä. Jos tässä kohtaa rupeaa viilekkeistä vetämään, niin voi olla aivan varma, että siellä on kierteet seuraavaksi. Ja sitten kun sulla on kierteet ja siellä on joku, jota sun pitäisi väistää, niin sitten on soppa valmis. Eli tässä kohtaa, niin en mä nyt sano, ettei niitä käsiä saisi sinne viilekkeelle viedä, mutta älkää Herran Jumala antako mitään inputtia sinne viilekkeelle. Eli jos ne kädet nyt on pakko sinne viilekkeelle viedä, niin ei minkäännäköistä niin kuin vetoa kummastakaan viilekkeestä. Ihan vaan pidettäisiin siellä. Mun suositus olisi se, että ei vietäisi niitä käsiä sinne viilekkeelle. Se syy, minkä takia mä suosittelen näin, niin tämä, mistä tämä koko niin kuin aihe mulle tuli niin kuin mieleen, niin oli tuolla kerhon WhatsAppissa oli joku aika sitten vähän keskustelua sitten, että jos sitten aiheuttaa niitä kierteitä itselleen,
niin mitä tapahtuu sitten, kun ne kädet on siellä viilekkeillä. No siitä nyt heikkohermoset pistää nyt minuutiksi silmät kiinni, eli siinä voi käydä näin, eli siellä näkyy tuo ympyrässä, niin on sormisia kierteiden välissä. Seuraava kuvakaappaus siitä niin oli tämän näköinen. Eli siinä niitä sormia ei saatu sieltä kierteiden välistä pois, onneksi oli toinen käsi vapaana, että pystyi tekemään irti päästä, mutta sitten kun se irti päästetty kupu lähti silleen, että ne sormet oli vielä siellä välissä, niin sormesta tuli ton näköinen. Ei ole kovin kivan näköinen. Toinen syy, minkä mä itse unohdin sanoa silleen, että kun se katse on tuolla ylhäällä, niin jos te katsotte tuota valkokypäräistä hyppääjää, tuota B-hyppääjää, niin jos tässä kävisi nyt niin, että se slideri sieltä lävähtäisikin alas ja tulisi semmoinen avaus, että selkäranka lyhenee 2 senttiä, niin te voitte miettiä, että toi pään asento tuossa, niin ei ole kovin kiva retkahdus tiedossa, että jos se pää on tolleen pystyssä, niin kuin puhutaan, että esimerkiksi autokolarissakin kannattaa aina kroppa olla niin kuin mahdollisimman suorassa ja keskellä ja muuta vastaavaa, niin ihan sama se pätee tähän, vaikka voimat tulee eri suunnasta, eli oltaisiin mahdollisimman suorassa ja oltaisiin mahdollisimman valmiita myös ottamaan semmoiset kovemmat iskut vastaan, jos sieltä tulee kovia avauksia. Se tuli mulle mieleen tästä, että jos tätä, niin kun näitä kuvia analysoi vähän tarkemmin, niin ensimmäinen pois lukien niin kaikissa niin näiden hyppääjien päät on vinossa. Se huomaa siitä, että nuo raiserit ei ole niin kuin vaaterissa, eli se tarkoittaa sitä, että pää on vinossa. Niin jos se on vielä vinossa se pää, niin se aiheuttaa sen, että paino menee jommalle kummalle puolelle, mikä aiheuttaa sitten epätasaisen avauksen ja pahimmillaan kierteet, vähimmillään niin, kääntyvä avauksen, eli ei pysy suunnassaan se avaus. Sitten tästä seuraavasta niin kuin avauksesta, kun ne sormet on siellä kierteiden välissä, niin se on myös yksi myyntipuhe. Ne, jotka on mut tuntenut pidempään, tietää, että mä olen intohimoinen hanskojen puolesta puhuja, niin jos tässä olisi ollut hanskat kädessä, niin voi olla, että se olisi päässyt luikahtaa sieltä välistä pois. Ja tässä on myös allekirjoittaneen esimerkki siitä, että jos käy niin, että ne sormet jää sinne kierteiden väliin ja on hanskat kädessä, niin sitten voi käydä niin, että se hanskan sormi jää sinne kierteiden väliin, eikä se oma sormi. Tuon edellisen kuvan nyt, kun tänä keväänä näin siellä WhatsAppissa, niin olin ihan kiitollinen tästä, että itse olen käyttänyt hanskoja, vaikka itsekin sain ne sormet sinne kierteiden väliin. Mutta joo, jos se näistä kauhutarinoista sitten päästäisiin jonkinnäköiseen lopputulemaan, eli tehdään töitä niiden kupuhommien niin kuin eteen, niin sitten ne ei ahista niin paljon. Harjoitellaan tarkoituksenmukaisesti, eli kun lähdetään hyppää sinne matalalle, niin se ei ole mikään niin kuin hyppynumeron niin kuin kasvattamista ja semmoista, että lähdetään nyt vaan lätkimään, vaan mietitään ihan suunnitelma sille hypylle. Ihan samalla tavalla kuin vapaapudotushypyille, niin ei sitä nyt tarvitse mennä kävelemään sinne niin kuin kuivaamaan sitä hyppyä läpi, mutta käynyt mielessään läpi vähän niitä harjoituksia, mitä siellä haluaa tehdä. Avaaminenkin, se on taito siinä, missä muutkin, ja se vaikuttaa myös niihin avauksiin, vajaatoimintoihin ja aivan kaikkeen niin kuin siinä sitten kuvuvarassa, että jos sä oot avannut hyvin, niin sitten siitä tulee luultavasti hyvä hyppy. Ja se avauskin, niin sitäkin siinä matalalla linjalla, kun hyppää tulos, avaat siinä 5 sekunnin delayn jälkeen tai 10 sekunnin delayn jälkeen, niin sulla ei ole vielä niin kova putoamisvauhti. Se avaus on niin kuin hitaampi, niin siinä on enemmän aikaa niin sanotusti itse ryssiä se avaus, eli kaikki tapahtuu korostetusti, koska se on hitaampi, niin sen takia se on myös hyvä harjoitella niitä täydellistä avausasentoa siitä matalan linjalta. Ja sitten viimeisenä pointtina tässä, että pidetään ne näpit pois sieltä kierteistä ja mielellään kokonaan sieltä raisereista, kun avataan varjoa. Tämä mun koko esitys, niin tämä nyt oli vähän silmällä pitäen tämmöisille niin kuin NS-normaalivarjoille hyppääville, eli niin kuin jos siellä nyt pahasti triggeröidyttiin ja hypätään ristikolla, että tarvii pitää kädet siellä raisereilla ja avata sitä avausta, niin tämä puhe oli nyt enemmän semmoisille normaalivarjoille, sabreille ja safireille ja magellaneille ja muille tämmöisille varjoille suunnattu, että sitten ne, jotka hyppää ristikoilla ja muilla tämmöisillä erikoiskuvuilla, niin niillä on sitten ihan omat kurssinsa niille. Mutta jes, mulla ei sen enempää, aika tarkka puoli tuntia, minkä mä Satulle lupasin, ja toivottavasti nähdään mahdollisimman monen kanssa kupukursseilla tänä kesänä. Jes, kiitos tosi paljon
tosi paljon oli todella hyviä ajatuksia ja itsehän olen myöskin oman peukaloni hypylä numero 17 peukalon nivelsiteen saanut poikki työntämällä käden juurikin sinne raisereihin, eli ihan täältä löytyy myöskin kokemusasiantuntija tähän asiaan liittyen. Sillä aikaa, kun mä laitan ton oman jaon päälle, niin jos jollain on vielä jotain kysyttävää Teemulta, niin nyt voi kysyä. Muuten siirrytään sitten tuonne vieraisiin kenttiin. Mulla ei ehkä varsinaisesti kysyttävää, mutta noihin harjoituksiin ja kursseihin vaan semmoinen niin kommentti ja ajatusten herättelijä, että siellä laskuvarjohyppäjän oppaassa ja oppilasurallahan on 3 kuvun käsittelyhyppyä. Ja jokaisella eri ohjelma, että siinä ei välttämättä kerki ihan oppia niitä kaikkia skillsejä vielä, kun niitä harjoittelee pari kertaa siellä taivaalla. Sama pätee siihen niin kuin kuvunkäsittelykurssiin, oli vaikka sitä B-lisenssiä varten, että onko siinä 5 vai 6 hyppyä ja joka hypyllä on eri ohjelma, niin siinäkään ei välttämättä tule ihan niin kuin jokaisessa harjoituksessa vielä mestariksi, että kannattaa miettiä myös sen kautta, että jos haluaa oikeasti oppia ne asiat, niin niitä kannattaa ehkä myös vähintään toisen kerran käydä harjoittelemassa. Erittäin hyvä pointti siellä takarivissä. Veit jalat suustani. Yes. Kiitos Teemulle. Puhutaan tässä lopussa vähän vielä tämmöisistä tutuista vieraista kentistä, eli meidän päivittäisessä toiminnassa kesäaikana hypätään eri paikkoihin ja nyt ollaan huomenna lähdössä hyppäämään taas tavallaan uuteen paikkaan, kun lähdetään pääsiäisleirille Vesikselle, niin ihan muutamia sanoja siitä, että mitä kannattaa muistaa silloin, kun hypätään jonnekin muualle kuin sinne ihan tutuimmalle kotikentälle. Ja nyt mä en puhu mistään tämmöisistä syrjähypyistä tai inhopeista niinkään, vaan nimenomaan näistä vieraista kentistä. Eli tietenkin se koko homma alkaa siitä, että tutustutaan siihen kentän ilmakuvaan huolellisesti ennen sitä hyppyä. Nämä ilmakuvat, varsinkin näistä meidän retkipokakentistä, niin löytyy täältä UTista tuolta kerhotalon päädystä. Löytyy myöskin meidän hyppytoiminnan ohjeesta. Huomioikaa, että sen kentän, mihin ollaan hyppäämässä, niin ne mittasuhteet voi olla ihan eri kuin mitä täällä UTissa. UTin kiitotiehän on 2 kilsaa pitkä. Nyt esimerkiksi tässä kuvassa oleva Lappeenrannan kenttä, niin Lappeenrannan kiitotie on 2,5 kilsaa pitkä. Eli se on huomattavasti, mutta on kuitenkin selkeästi pidempi UTin kiitotietä. Eli ne mittasuhteet voi olla ihan tosi erilaiset. Eli mitä siitä pitää katsoa sitten siitä ilmakuvasta, niin tietenkin se laskeutumisalue, mutta erityisesti olisi syytä painaa mieleen ne varalaskeutumispaikat ja vaara-alueet. Eli mitä siellä mahdollisesti on vaara-alueita, onko siellä, no tässä on esimerkiksi järveä, tässä on kaivosta, täällä on kaupunkia, varalaskeutumispaikkoja ei niin hirveästi ole, toki lentokenttäalue on iso, mutta että oikeasti miettisi sitä ilmakuvaa muutakin kuin vaan, että miettii sen laskeutumiskuvion siinä, vaan että miettisi mitä siellä niin kuin lähistöllä on. Ja sitten kun lähdetään sinne vieraille kentälle hyppäämään ja pidetään tietenkin asianmukainen briefi siitä kentästä, niin oo ajoissa siellä briefissä. Ja oo siellä sillä lailla valmiina, että se hyppy on suunniteltu, että sä et enää sen ryhmän kanssa siinä sit höpöttele muita, vaan oikeasti oot siinä briefissä valmiina ja kuuntelen ne ohjeet. Siinä käydään läpi kuitenkin se kenttä ja sen kentän erikoisuudet, laskeutumisalueet, tietenkin hyppyjärjestys, laskeutumissuunta. Se voi olla määritelty. Pääsääntöisestihän meillä laskeutumissuunta määritellään sen tuuliteen mukaan, mutta esimerkiksi just tuolla Lappeenrannan kentällä, niin me pyritään laskeutumaan siellä aina kiitotien suuntaisesti. Eli se tuulitee tulee osoittamaan kiitotien suuntaisesti joko itään tai länteen. Ihan siitä syystä, että näin me saadaan
eniten tilaa sille laskeutumiselle. Ja näillä vieraille kentille hyppäämisessä niin aina pitää olla se puhelin mukana. Eli hoida tai valmistaudu siihen, että sulla on sellaiset varusteet tai vaatteet, että sä saat sen puhelimen mukaan vyölaukku hyppysuitin alle esimerkiksi tai joku muu keino, mutta se puhelin pitää olla mukana ja se pitää olla mukana niin, että sä pystyt varmistamaan, että se ei pääse putoamaan sieltä sen hypyn mukana. Ja myös sitten se, että sulla on niin kuin tarvittavat numerot tallennettuna sinne puhelimeen. Eli esimerkiksi nyt tänne Lappeenrantaan hypättäessä, niin siellä on se Lappeenrannan maahenkilön puhelinnumero. Siellä ei paljon auta, että soittelet raviradalta UTin maahenkilölle, ei se pysty sua tulla hakemaan. Eli kuuntelet ne briefit, nämä käydään niissä briefeissä aina läpi. Ja sitten aina kun me mennään jonnekin vieraalle paikalle hyppäämään, niin muistetaan se, että me ollaan siellä vierailijoita. Eli huolehditaan siitä, että siivotaan, käyttäydytään asianmukaisesti ja siivotaan ne omat jäljet. No tässä ekassa kuvassa meillä on tosiaan nyt se Lappeenrannan kenttä. Niitä huomioitavia asioita on tietenkin se kentän korkeus. Uttiin nähdenhän Lappeenrannan kentällä ei ole kuin 3 metriä korkeuseroa, eli käytännössä ei juuri mitään. Ja just se, minkä mainitsin, ne mittasuhteet, eli Lappeenrannassa Kiitsa on 2,5 kilsaa, jonkin verran pidempi kuin meillä täällä Utissa. Pokabriefissähän aina määritellään myöskin se linja. Lappeenrannassa linja lennetään aina tuon Kiitotien suuntaisesti. Ja kun on kyse lentokentästä, niin Kiitotietä ei koskaan saa ylittää varjon varassa alle 300 metrin korkeudessa. Lappeenrannassa Kiitotietä ei myöskään koskaan saa ylittää kävellen. Ja siellä ei ole maahenkilöillä minkäännäköistä noutoautoa, eli kannattaa suunnitella niitä laskeutumiskuvioita sen mukaisesti, että oikeasti pääsee laskeutumaan sitten sinne minne pitääkin, koska muuten tulee kohtalaisen pitkä kävelyreissu. Tosiaan Kiitotie on 2,5 kilsaa pitkä. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin tuolla Lappeenrannassa se laskeutumissuunta pyritään aina pitämään Kiitotien suuntaisesti. Siinä pokabriefissä käydään läpi sitten, että laskeudutaanko, onko se laskeutuminen itään vai länteen ja millä laskeutumiskuviolla sinne laskeudutaan. Ja pokabriefistä tai kenttäbriifissä käydään myöskin läpi sitten siellä Lappeenrannassa vaaran paikat, kummut ja montut ja mitä muuta siellä sitten onkaan. Näillä vierailla kentillä myöskin täytyy ottaa huomioon se, että pääsääntöisestihän siellä pakataan ulkona. Ei välttämättä ole pakkauspainoja ainakaan kaikille. Huolehdittaisiin, että olisi siellä hyppysuitin taskussa muutamia kumppareita, ehkä varaluuppi, jos sellaiselle tulee tarve. Ja sitten erityisesti silloin, kun puhutaan nimenomaan näistä meidän retkipokista, niin se on vähän koko sen pokan yhteisvastuullinen se kellon katsominen myöskin, että sieltä sitten se viimeinen poka, mikä lähtee kohti Uttia, niin lähtee sitten oikeasti sieltä ajallaan, jotta Utissa saadaan sitten hyppytoiminta käyntiin johdevasti. Vielä tuohon ihan niin kuin yleisiin vieraille kentille hyppäämiseen, niin siitä briefistä unohdin vielä sen sanoa, että briefissähän on mukana myöskin aina pilotti. Ja erityisesti näille vieraille kentille, kun hypätään, niin se pilotin ja hyppääjien kommunikointi ja se, että ollaan niin kuin samalla kartalla asioista, niin se on erityisen tärkeää. Eli keskustellaan sen pilotin kanssa ennen sitä pokan lähtöä. No sitten tuossa seuraavassa kuvassa meillä on tämä meidän toinen retkipoka-kenttä, jonka Teemukin tuossa taisi mainita, eli tämä on tämä meidän Selänpään kenttä. Ja nämä on tosiaan samassa mittakaavassa nämä kartat. Eli tosiaan huomioikaa ne mittasuhteet. Selänpään Kiitotien pituus on tasan kilometri.
Eli se on tasan puolet lyhyempi kuin mitä meidän UTin kiitotie on. Korkeuseroa selänpäässäkään ei mitään ihan merkittävää ole. Se on 24 metriä korkeampi kuin UTin kenttä. Eli normihyppäjille ei juurikaan aiheuta mitään muutosta, mutta se on hyvä tiedostaa ja hyvä huomioida. Ja selänpäähän on tosiaan tuommoinen ristikkokenttä, siellä on se pääkiitotie, joka on asfalttikiitotie, ja sitten siinä on se ristikkäinen sorakiitotie, joka on sitten himpun verran lyhyempi kuin se pääkiitotie. Siellä ei ole mitään erityisiä sääntöjä sen kiitotien ylittämiseen varjon varassa tai kävellen, mutta ympäristö pitää tietenkin koko aika tarkkailla, koska siellä voi olla niitä muita käyttäjiä. Se, että minkä takia siellä ei ole sitä 300 metrin sääntö, on se, että esimerkiksi meidän konehan ei tule sinne koskaan laskuun, eli ei ole, siitä ei ole mitään vaaraa, ja maahenkilö kommunikoi sitten mahdollisen muun kentällä olevan liikenteen kanssa, että he ovat tietoisia, että meillä on hyppäjiä ilmassa, mutta tosiaan pitäkää ne silmät auki kaikesta huolimatta. Tuon kentän koon tai pienuuden takia, niin siellä me pyritään lentämään linja aina etelä-pohjoissuuntaisesti. Siellä kentän itäpuolella on vaara-alue, jota pitää välttää, eli se aina vähän hankaloittaa sitten, tai riippuen tietysti tuulen suunnasta, että pystytäänkö vastatuulilinjaa lentämään. Ja selänpään erikoisuus on se, että siellä me lennetään aina lyhyt linja. Johtuen siitä, että siinä varalaskeutumispaikkoja ei varsinkaan tuolla pohjoispuolella, varalaskeutumispaikkoja ei oikeastaan ole muualla kuin tuolla etelässä. Eli linjan pituus on lyhyt, jotta kaikilla on mahdollisuus päästä onnistuneesti laskuun sinne lentokenttäalueelle. Linjan pituus on siis noin 30 sekkaa, 3 ryhmää, eli aina jos ryhmiä on enemmän kuin se, niin otetaan 2 linjaa, ja myöskin se, että jos jollain ryhmällä kestää se exitti ja kiipeämiset ja muut kestää pitkään ja näyttää siltä, että linja on kestänyt kauemmin, niin sitten otetaan ilman muuta aina se toinen linja. Eli jokaisen ryhmän täytyy spotata itse ja olla tietoinen siitä, että missä ne linjan alku- ja loppupisteet on. Selänpäästähän meillä on noutuautot hakemassa, eli muista aina jälkimanifestautua sille maahenkilölle, koska maahenkilö on se, joka varmistaa, että kaikki varmasti sitten pääsevät sieltä myöskin kyydillä kotiin. Eli se on vähän niin kuin manifestautuminen tai pokautuminen siihen kyytiin samalla kun jälkimanifestaat itse siltä hypyltä. No sitten mä halusin ottaa tähän ton Vesivehmaan kentän. Tämä tullaan lisäämään meille tuohon meidän ihan hyppytoiminnan ohjeeseenkin liitteenä samalla tavalla kuin siellä on nyt se Selänpään ja Lappeenrannan hyppäjän ohje liitteenä. Eli nythän me ollaan tosiaan huomenna lähdössä pääsiäisen viettoon Vesivehmaalle ja siellä toki, niin kun, jos ei siellä ole aikaisemmin hypännyt, niin siellä sitten kenttäbriefin saa tietenkin paikan päällä, mutta ihan vaan niin kun, halusin tuoda tämän ilmakuvan myöskin tähän lyhyesti läpikäytäväksi. Eli myös tässä ne mittasuhteet täytyy ottaa huomioon. Tuo Vesiksen pääkiitotie, niin se on vähän alle 1,3 kilsaa pitkä, eli sekin on selkeästi lyhyempi kuin mitä täällä UTissa. Myös laskeutumisalueen koko on selkeästi pienempi kuin mitä teillä. Eli jälleen kerran huolehdi siitä, että saat asianmukaisen kenttäbriefin, jos olet esimerkiksi nyt pääsiäisenä tulossa tuonne Vesikselle. Tuollahan on laskeutumisalueen suhteen muutamiakin sellaisia asioita, mitä pitää huomioida, esimerkiksi tuo pondi. Nyt pääsiäisenä me tullaan siellä käyttämään tuuliteetä,
Mutta nyt täytyy sitten huomioida, että siellä on noin keltaisella ympyrällä ympyröidyt tuommoiset teennäköiset merkit. Nämä on, oliko nämä nyt sitten lennokki, liidokki, liitovarjojen jotain tällaisia kulmamerkintöjä. Ne näyttää tuuliteeltä, tai ne näyttää siis, ne on selkeästi teennäköisiä, mutta ne on kulmamerkintöjä, eli älkää sotkeko niitä tuuliteehen. Se tuulitee tulee olemaan neonkeltainen, eli se on selkeästi eri värinen näiden kanssa. Retkipokailua ajatellen, niin Vesivehmaan kenttä on tasa 50 metriä korkeammalla kuin Utin kenttä, eli se kannattaa tosiaan sitten myöskin huomioida, että jos lähtö on Utista ja hypätään Vesikselle, niin siinä on 50 metrin korkeusero. Tuolla Vesiksen kentällä on 2 aktiivista kiitotietä, ja kumpaakaan kiitotietä ei saa ylittää alle 300 metrin korkeudessa. Tuon toisen kiitotienhän joudutaan ylittämään silloin, kun kävellään sieltä laskeutumisalueelta takaisin sinne kerhotalolle, niin pyritään siihen, että se kiitotie ylitettäisiin yhtenä ryhmänä silloin, kun siitä mennään yli kävellen. Ja pidetään ne silmät auki. Huomioidaan, että ne purjelentokoneet ei pidä mitään ääntä, eli varmistetaan, että siellä ei ole liikennettä ennen kuin sitä lähdetään ylittämään. Katsotaan molempiin suuntiin. Eli tosiaan tuossa ilmakuvassa niin tuo vihreä viiva kuvaa sen laskeutumisalueen niitä ulkorajoja, ja punaisella merkitty alue on se Swoopy-Pondin vaara-alue, ja oranssilla merkityt on niitä taitolentäjien merkkejä, eikä puhuin äsken vissiin lennokeista, mutta taitolentäjien merkkejä. Ja sitten sinisellä siellä on lennättäjien pöytä, jota pitää varoa. Nämä on ilmeisesti nyt niitä lennokkiasioita, niin heidän tämmöinen joku pöytä, jota tulee varoa. Eli siellä on niin kuin, siellä laskeutumisalueella on tuollaisia selkeästi huomioitavia asioita. Ja tuolla Vesiksellä niin niitä varalaskeutumispaikkoja, niin siellä kentän eteläpuolelta sieltä löytyy ihan hyvin varalaskeutumispaikoiksi soveltuvia alueita, mutta siellä pohjoispuolella niitä varalaskupaikkoja on sitten huonommin. Eli huomioikaa se myöskin sitten, kun kun sitä hyppyä suunnittelee. Nyt tosiaan ainakin tuon pääsiäisleirin ajan niin laskeutuminen tapahtuu vain ja ainoastaan sen neonkeltaisen tuuliteen suuntaisesti. Sittenhän meillä on tietenkin nämä on näitä meidän niin sanottuja retkipokakohteita, ja nyt liittyen tähän pääsiäisleiriin, sittenhän me hypätään vuosittain tai säännöllisesti myöskin siellä Immolan kentällä, ja nyt tänä vuonna on sitten taas toi leiri All Together Puuki Alavudella, mutta mä en nyt lähde niihin kenttiin sen tarkemmin nyt perehtymään tässä kohtaa, että niissä sitten kun leireille lähdetään, niin siellä on sitten asianmukaiset kenttäbriefit. Mutta tosiaan aina kun hypätään, niin on tärkeää, että pilotin kanssa kommunikoidaan siitä linjasta, mutta erityisesti silloin, kun lähdetään näille niin sanotuille retkipokille, niin se kommunikointi pilotin kanssa on erityisen tärkeää. Ja meillä on Anna-Leena tuolla linjalla. Onko sinulla jotain pilottipuheenvuoroa tässä kohtaa? Onko sinulla jotain kommentoitavaa? No muutama kommentti voisin kyllä sanoa. Pystytkö pakittamaan sinne Lappeenrannan kuvaan? Oho, nyt tässä. Joo. Siitä vaan sen verran, että jos lähdetään Utista, niin se matkahan on niin kuin suht pitkä, ja siinä pitäisi tulla semmoinen pieni vaihe, milloin varmasti tuntuu siltä, että me jäädään niin kuin sille korkeudelle.
pieneksi hetkeksi, ja sehän on ihan normaalia, ihan vaan sen takia, ettei kaikille tulisi sitä hypoksia. Eli jos tuntuu siltä, että ei tule semmoista hetkeä, niin sitten kannattaa vähän katsella omaa korkeusmittaria ja olla varuillaan, että miltä tuntuu. Varsinkin nyt, kun meillä on uusia lentäjiä rivissä myös. Et se on ihan normaalia, semmoinen pieni matkalentohetki. Sitten tuli myös mieleen siitä Lappeenrannasta, että se rullaustie on pikkasen pienempi, ja konehan tulee sinne just siihen samaan paikkaan, minne hyppääjätkin kävelee. Niin varokaa konetta ja antakaa koneelle tilaa kääntyä. Ja sitten myös siellä on aika paljon lintuja, kun ei ole hirveästi lentoliikennettä muuten, niin se olisi myös kiva, jos hyppääjät voisivat myös olla hereillä siinä ja auttaa pilotteja. Just voi katsoa, että missä ne linnut ovat, ja jos on aikaa, jos on pakannut valmiiksi, niin voi vähän katsella, että mihin suuntaan ne yleensä lähtee, ja kertoa sitten pilotille, jos tuntuu siltä, että haluaisi ja on tarvetta kertoa. Ja kuten kaikissa paikoissa, tarkistakaa se hyppylinja, spotatkaa, koska meillä on tosiaan uusia lentäjiä tai väsyneitä lentäjiä välillä, niin kertokaa, jos tuntuu siltä, että nyt tämä menee ihan väärinpäin. Ja Lappeenrannasta just siitä aikataulusta, mutta siitä sä sanoit jo, mutta se on tärkeää, että jos ollaan menossa takaisin Uttiin, niin sit pitää olla valmiina ja lähteä, että me päästään just pudottamaan sitten just sen kello 11 jälkeen. Jep. Selänpää sama juttu, tarkistakaa linja ja spotatkaa. Ja pyytäkää ihan rohkeasti uutta linjaa tai siis 3. linjaakin, jos siihen on tarvetta teidän mielestä, koska se vaara-alue voi olla vähän haastavaa siellä meillä. Ja kenttä on pieni, niin ihan rohkeasti vaan uutta linjaa. Tuolla olisi Henkalla käsi pystyssä. Joo, tuosta vesivehmaasta, että onko siellä havaittu missä määrin GPS-häirintää? Onko se yhtä aktiivista ja pahaa kuin mitä Itä-Suomessa? Osaako vaikka paikalliset sanoa, jos on siellä toiminut? Joo. Oot sä Kosti mestoilla? Kosti on, joo. Joo, mä etsinkin on mestoilla. Ei mun tietääkseni ole ollut ainakaan ongelmaksi asti kyllä, mutta nyt on kyllä pakko sanoa, että melkein piloteet pitää lähteä kyselemään tarkemmin, mutta ei mun tietääkseni ainakaan. Jes. Kohta nähdään. Niin. Ota vaan se vesivehmaan kartta vielä. Ja sä sanoit, että mitä alle 300 metriä, niin ei saisi ylittää kiitotietä, eikö näin? Joo, just näin. Joo, koska tässä on just se juttu, että sekä 07 että 25, jos tulee lentokoneella laskuun, niin pitää pysyä siinä pohjoispuolella. Eli periaatteessa lentää melkein sen teidän laskeutumisalueen päältä. Eli tässähän me ollaan vastuussa siitä, että me katsotaan, tai kaikki on vastuussa kaikesta periaatteessa. Myös maahenkilö on tosi tärkeä tässä. Et sitten kertoo kaikille lentokoneille, että milloin on hyppääjiä ja millä alueella. Mutta semmoinen vinkki tai tieto, että lentokoneet on just sillä pohjoispuolella. Sellaista tuli mieleen. Jes, hyvä. Kiitos. Lähdetään tosiaan
katsomaan huomenissa sitten, että minkälaista GPS-häirintää toivottavasti ei ole, mutta löytyykö Vesikseltä. Mutta hei, mä jatkan tähän loppuun vielä lyhyesti vähän vastuista. Vastuista jo tuossa puhuttiin äskenkin, Anna-Leena mainitsi, mutta haluan vielä puhua nopeasti tästä mun mielestä tosi tärkeästä asiasta. Musta tuntuu, että me eletään, tai ei tunnu, mutta mehän eletään semmoisessa yhteiskunnassa, missä jotenkin keskitytään tosi paljon siihen, että minkälaisia oikeuksia meillä on, ja se näkyy ihan kaikessa, myöskin kerhotoiminnassa. Ja tuntuu, että välillä jotenkin unohtuu ihan täysin se semmoinen yhdessä tekeminen ja oleminen, ja ajatellaan vaan sitä itseä ja niitä minun oikeuksia, ja tuijotetaan vaan sinne omaan napaan. Mutta koitettaisiin muistaa, että me ollaan tässä yhdessä. Tämä on meidän yhteinen laji, ja me halutaan harrastaa tätä yhdessä. Tehdään siitä niin turvallinen kuin me vaan voidaan. Ja toki niin kun hauskaa pitää olla, mutta pidetään se järki päässä. Ja niin kuin aina, niin mä peräänkuulutan semmoista avoimuutta. Puhutaan avoimesti kaikista asioista, kerrotaan mitä ollaan mieltä. Kuunnellaan myös niiden toisten mielipiteitä, mutta ei hävetä sanoa, että mä mokasin tai melkein sattui jotain, vaan kerrotaan siitä ja otetaan kaikki opiksi. Niin kuin Heli sanoi jo aikaisemmin, että se on tosi viisas, joka oppii niistä muiden virheistä, niin annetaan muille mahdollisuus oppia meidän virheistä. Mulla on kyllä sellainen olo, että hyppäjien keskuudessa alkaa olemaan aika ihaltavissa, niin kuin ihaltavasti näkyvissä semmoinen hyvinkin jo avoin ilmoituskulttuuri, eli ei hävetä niitä virheitä, vaan opitaan niistä. Eli jatketaan samaan malliin. Mutta siihen vastuuseen liittyen, niin näitä ihan hyppäämiseen liittyviä vastuita, eli tosiaan vähän kertausta, eli suunnitellaan ne hypyt ja hypätään sitten se suunnitelma. Tässä lajissahan on paljon sääntöjä, mutta niitä ei ole tehty rikottavaksi, vaikka ne välillä ottaakin päähän. Niille säännöille on aina syy, ja se syy ei ole sitä, että me halutaan vaan tehdä kiusaa ihmisille tai rajoittaa ihmisiä. Niille on kyllä ihan oikeat syyt olemassa. Muistetaan ottaa huomioon ne kokemattomat hyppääjät, jottei niiden tai heidän tarvitsisi tehdä niitä samoja virheitä kuin mitä me ollaan jo tehty. Eli ohjataan ja opastetaan. Ja sitten jos me huomataan, että joku on menossa tekemään jotain tosi typerää, niin sanotaan siitä, avataan se suu, ollaan se paha poliisi ja kyseenalaistetaan. Tai ainakin tulkaa sit vähintään kertoa mulle, jos kuulette, että joku on menossa tekemään jotain tyhmyyksiä tai outouksia, niin mä voin sitten turvallisuuspäällikön hattu päässä puuttua siihen asiaan ja käydä kysymässä, että onko tämä nyt ihan oikeasti hyvä idea. Mähän on ollut aina tämmöisten smile fly-hyppyjen ja myöskin kaiken näköisten stunttien puolesta puhuja. Ja ne ei ole siis missään nimessä mitenkään kiellettyjä asioita. Hyppäämisen pitää olla kivaa ja musta on mahtavaa, että ihmiset keksii ja kehittää kaikkea hauskaa. Tämä smile flyhan on jo olemassa oleva konsepti, mikä kumoaa sen hyppäämiseen liittyvän vakavuuden ja siinä tehdään kaikkea hauskaa. Me ollaan muutaman kerran pidetty uutista tämmöisiä random bookeja, missä arvotaan kaikki. Arvotaan hyppyryhmät ja hypyt ja exitit ja kaikki mahdollinen. Ei nyt ihan varusteista lähtien kuitenkaan, mutta melkein. Ja ne on ollut tosi kivoja pieniä tapahtumia, missä ollaan saatu ihmiset niin kuin itse ja ihan oikeasti ajattelemaan, miten se saatu tehtävä voidaan suorittaa turvallisesti. Et mä oon vähän miettinyt, että tänä vuonna voisi taas järjestää jotain vastaavaa. Mutta edelleen tosiaan se turvallisuuspäällikön hattu päässä, niin sanon, että olisin tosi iloinen, että jos nämä tämmöiset vähänkään erikoisemmat suunnitelmat käytäisiin läpi, esimerkiksi mun kanssa tai jonkun, joka oikeasti ymmärtää asioista jotain, joka on oikeasti kokeneempi hyppääjä. Et tosiaan niin kuin sanoin jo alkuun, että mä en halua kieltää asioita, mutta joskus on ihan järkevää keskustella siitä sen just sun
parhaan keksimän stuntin tekotavasta. Että on itsekin tullut tehtyä kaikenlaista ja opittu sieltä kantapään kautta. Eli en tosiaankaan ole heti kieltämässä, mutta ehkä jonkinnäköistä tämmöistä kokemusasiantuntijuutta tässä kuitenkin on myöskin taustalla. Eli tosiaan toistan itseäni, mutta älkää tehkö niitä samoja virheitä, mitkä on jo tehty ja niistä on jo opittu. Eli kun suunnitellaan tämmöisiä hassutteluhyppyjä tai tämmöisiä erikoisempia pläjäyksiä, niin ensinnäkin kannattaa miettiä, että onko se ylipäätään sallittua. Onko se ylipäätään sallittua UTissa? Meillä on kuitenkin olemassa kaikennäköisiä ympäristöluvan asettamia rajoituksia esimerkiksi kellonajan suhteen, ja niiden rikkominen niin voi vaikuttaa meidän kaikkien hyppäämiseen. Ja sitten on paljon puhuttu niistä mahdollisesti irtoavista esineistä, savujen kanssa hyppäämisistä. Mä haluan tällä lyhyellä puheella herätellä ajatuksia näiden temppuhyppyjen vaaranpaikoista. Eli tosiaan, että hyppäämisen pitää olla hauskaa, mutta koittakaa muistaa miettiä ne kaikki turvallisuuteen liittyvät asiat myöskin. Ja ne tärkeimmäthän nyt näissä tämmöisissä on tietenkin ne kahvat ja sitten se purku. Eli missä ne teidän kahvat on silloin, kun te kasaatte sitä epämääräistä pläjäystä sinne koneen ovelle. Ja sitten muistakaa ne exit-säännöt, että muistathan sä, kuinka monta henkilöä oikeasti voi esimerkiksi possiksen ovella olla tai punaisen viivan takana olla. Jos et, niin tsekkaa sieltä hyppytoiminnan ohjeesta kertauksena. Voin tässä kertoa esimerkin omasta elämästäni, olen tämän kertonut varmaan joka Safety Dayssä, jossa hypättiin tämmöistä häröjuna-exittiä ja viimeinen oli kyllä ihan oikeaoppisesti punaisen viivan takana. Oli kiinni siellä edellisen valjaista tai piti kiinni edellisen hyppäjän valjaista ja sitten se koko pläjäys lähti siitä liikkeelle, olisiko meitä ollut siinä ehkä 7, niin tällä viimeisellä junan matkustajalla, niin hänellä oli sitten jo koneen sisällä jalat ilmassa, eli se veto oli niin kova. Eli siinä olisi voinut käydä tosi huonosti, selvittiin yhdellä mustelmalla, mutta et miettikää, sitä exittiä ihan tosi paljon, jos se on joku tämmöinen vähäkään normaalista poikkeava. Mitä tapahtuu sitten, jos lähdetään jotain tämmöistä häröpalloa hyppäämään? Et mitä tapahtuu, kun se pallo pyörii? Onko vaara, että ollaan taas siellä toisten kahvoilla? Tai sitä vauhtia voi tulla tosi paljon, kun se pallo lähtee pyörimään, niin sehän sitten pyörii. Niin onko siinä mahdollisuus esimerkiksi tajunnan menetyksen niin kuin tai onko siinä riskiä esimerkiksi tajunnan menetykselle, että onko se todellinen riski. Ja sitten varsinkin se, että kun nämä tämmöiset häröhypyt, kun ne räjähtää, niin ne sitten todellakin räjähtää ja siinä voi tulla isojakin korkeuseroja. Eli tehkää se suunnitelma aina siltä kantilta, että sitten kun se teidän häröpallo räjähtää, niin mitä sitten? Et ensisijaisesti pyrkikää aina palaamaan mahdollisimman lähelle toisianne ennen sitä purkua. Eli yritetään vaikka saada sitä staraa tai pitäkää sen suunnitelmana se, että kun se räjähtää, niin sitten palataan staraan, jotta siinä vaiheessa, kun ollaan purkukorkeudessa, niin oltaisiin samoilla tasoilla ja mahdollisimman lähellä toisia, jotta se purku olisi turvallinen. Sitten on näitä kaikkia muita häröilyjä, rintahihnasta roikkumista ja just se, että saako kyseisellä droppiksella esimerkiksi hypätä erilaisten esineiden kanssa. Mr. Bill, mitä siinä voisi mennä pieleen? Onko esimerkiksi sen kyseisen kuvun rajoituksia mietitty siipikuorman suhteen tai muuta? Voiko se kupu vahingoittua avauksessa, kun painoa onkin yhtäkkiä tuplat? Mikä se hyppääjien taitotaso oikeasti on? Ja jälleen kerran ne mitä jos tilanteet, mitä jos se kupu repee, mitä jos se tassi on siellä hyppääjien välissä. Nämä kaikki on tapahtunut, eli opitaan sieltä jo tapahtuneista asioista. Ja sitten haluaisin vielä ottaa tai mainita nämä erikoishypyt, esimerkiksi vaikka pallohypyt ja kopterihypyt, mitkä ei ole minkään hyppykerran toimintaa, niin
haluaisin tässä kohtaa hieman kyseenalaistaa sitä, että eikö silloin muka pädekään enää mitkään säännöt, että onko kaikki säännöt tehty turhaan, että voiko kopterista räimiä 60 hypyllä lyödä kameran kiinni kypärään tai hypätä ilman kypärää tai sieltä pallosta. Eli miettikää ihan oikeasti, nämähän on tosi hienoja kokemuksia, mutta ottakaa selvää asioista ja miettikää ja kehottakaa niitä tuoreita ihmisiä, jos kuulette tällaisista suunnitelmista, niin miettimään, että joo, ok, nyt ei ole mikään hyppykerhon sääntöviidakko tässä vastassa, mutta että onko nyt tämä suunnitelma sitten kuitenkaan kauhean järkevä. Mutta joo, siis loppusanoina ollaan aktiivisia, ei anneta sen tyhmyyden tiivistyä siinä porukassa. Pahintahan on se, että katsotaan, että joku on menossa tekemään jotain tyhmää eikä tehdä sille mitään ja sitten jotain sattuu. Eli puhutaan avoimesti asioita. Sitten kun joku mokaa, niin ei mennä syyttävällä sormella osoittamaan tai haukkumaan, vaan sanotaan mieluummin, kuinka iloisia me ollaan, että hei, sulle ei käynyt kuinkaan, sä oot vielä hengissä, sanotaan ääneen, että välitetään. Eli avoimen kommunikaation kesä, tehdään tästä vuodesta tosi Avesome turvallisen hyppäämisen kesä tuon viime vuoden. Turvallistahan se silloinkin, kun ei juurikaan hypätty. Et sikäli, mutta toivottavasti tänä vuonna hypättäisiin paljon ja hypättäisiin turvallisesti. Mutta nyt mä voisin kysyä tässä kohtaa, että onko jollain jotain kysyttävää tai kommentoitavaa tai ihan mitä vaan. Yhtä hiljasta kuin tähänkin asti. Mahtavaa, että olette ollut. No nyt sieltä nousi joku käsi. Juho. Kosti. Tämä liittyy pääsiäiseen kyllä. Okei. Onko pondis vettä ja onko poiju ehjät? Poiju ei ole nyt mun mielestä kukaan laittanut, mutta vettä on kyllä. Hyvä. No niin, mahtavaa. Hyvä. Eli saadaan varmaankin Juho sitten pääsiäisenä meille kanssa swoopaamaan. Hei, ihan mahtavaa, että olitte taas mukana tässä Safety Dayssä. Ja pääsiäisenä tosiaan huomenna nähdään Vesiksellä toivottavasti mahdollisimman monen kanssa. Ja sitten sen jälkeen jatketaan sitten Utissa puuhastelua. Hyvä. Ei muuta kuin kiitos Helille ja Teemulle oikein paljon ja kiitos ihan kaikille mukana olleille. Oikein mukavaa illanjatkoa kaikille. Heippa!